Kello näyttää siltä, että minun puolestani voidaan aloitella. Eli oikein lämpimästi tervetuloa kaikille ja ollaan taas täällä hiilineutraaleja tekoja luentosarjalla ja nyt on sitten 3. luentosarjan osa. Ja tänään on aiheena energia ja asuminen, eli se aihe, mikä on tässä viime viikkoina yhteiskunnallisesti puhuttanut kaikkein eniten ja koskettaa tosi konkreettisella tavalla oikeastaan kaikkien meidän elämää tällä hetkellä. Ja mä olen siis Janika Brander, mä oon toimittaja ja mä toimin tämän tilaisuuden juontajana ja tämmöisenä kellokallena ja moderaattorina, eli katon vähän, että puheenvuorot pysyy mitassaan. Ja toimitaan sillä tavalla, että meillä on tänään 3 puhujaa ja pyrkimyksenä on, että he pitää esityksensä tuohon 6 mennessä ja 6:30–7 meillä on sitten keskustelulle ja kysymyksille tilaa. Ja tehdään samalla tavalla kuin aikaisemmillakin kerroilla. Eli jos nyt tässä esitysten aikana tulee joku semmoinen kysymys, että tässä esitetään vaikka joku termi, jota te ette ymmärrä, tai joku luku, jota ette näe kunnolla, niin semmoiset voi kysyä esitysten aikana, mutta säästellään sitten loppuun kaikki muu keskustelu ja muut kysymykset. Ja tervetuloa myöskin kaikki striimin parissa olijat ja ihan teillekin tiedoksi, että saatte osallistua sitten tähän keskustelukyselyosioon, joka alkaa 6 maissa ja voitte laittaa sieltä YouTuben kautta kysymyksiä. Me huomioidaan ne täällä ja vastaillaan myöskin niihin. Ja meillä on tänään puhujina on Elina Seppänen Tampereen kaupungilta, sitten on Mikko Erma Tampereen sähkölaitokselta ja Rami Kotilainen Rane Energianeuvonnasta, eli tullaan hyvin monipuolisesti sekä vähän niin kuin abstraktimmalla että hyvin maanläheisellä tasolla käsittelemään tätä aihetta. Ja toivon, että kysykää ihan mitä tahansa, ei ole mitään niin sanotusti niin tyhmää tai noloa, mitä ei kehtaisi kysyä, koska tämä on niin kuin mun mielestä aika monimutkainen ja vaikea aihe, että saa rohkeasti kysyä. Mutta aloitellaan sitten pidemmittä puheitta, eli Elina, tuletko sinä tänne lauteille? Joo, hyvää iltaa munkin puolesta. Ja, niin kuin Janika tuossa jo sanoi, olen Tampereen kaupungilta, Elina Seppänen ja energia- ja ilmastoasiantuntijana. Ja ne, jotka ovat sen ekan luennon katsonut tai kuunnellut, niin tavattiin jo siellä. Tänään mä kerron tosiaan tällainen energiaan fokusoituen. Lyhyesti ihan yleisesti nyt energiasta, että pikkasen ymmärretään, mistä me puhutaan. Sitten siitä, että mistä Tampereen energia tulee. Ja sitten lopuksi vähän tästä nykytilanteesta, missä me ollaan tälleen ihan yleisesti. Eli lähdetään täältä nyt ihan liikkeelle, että mistä energia tulee. Että se, mitä me nyt arkisesti puhutaan energiasta, niin se peruslakihan on tämmöinen, että energia ei synny tyhjästä eikä sitä katoa mihinkään. Mutta me puhutaan usein lämmityksestä, sähköstä, saatetaan unohtaa liikenteen energian tarve siinä yhteydessä. Mutta ihan tälleen yksinkertaisesti laitettuna, niin energiaa muunnetaan muodosta toiseen. Varsinkin voimalaitoksissa perinteisissä niin lämpö tuottaa ensin vesihöyryä. Vesihöyryä tuotetaan liikettä ja siitä liikkeestä tuotetaan sitten generaattorissa sähköä. Eli siinä on tämmöinen niin kuin energian muodosta toiseen muuntaminen. Ja sama toistuu melkein kaikissa, tosin pikkasen eri muodossaan. Esimerkiksi tuulivoima muuttaa suoraan tuulen liikettä sähköksi ja siinä ei ole sitä höyryprosessia. Ja toisaalta taas sitten niin kuin polttomoottori esimerkiksi polttaa polttoainetta ja muuttaa sen suoraan liikkeeksi. Syntyy siinä lämpöäkin, mutta sitä ei tarvita siinä prosessissa määräänsä enempää. Aurinkopaneeli on siitä poikkeus, että siellä on ihan oikeasti tämmöinen valosähköinen ilmiö, jossa se auringon säde tuottaa suoraan sähkövirtaa. Että se on näistä vähän erilainen, mutta jokaisessa se on se auringon säteilyenergia, mikä muutetaan sähköksi. Ja tällä tavalla ikään kuin, energia ei siis tule tyhjästä, vaan se tulee jostakin ja sitä muunnetaan. Toinen tapa on sitten se, että sitä siirretään paikasta toiseen. Esimerkiksi nyt lämpöpumput tekee tyypillisesti tätä, että ne siirtää lämpöä paikasta A paikkaan B. Ja tämä sama toistuu, on se sitten maalämpöpumppu, joka ottaa siis lämpöä maaperästä. On se ilmalämpöpumppu, joka ottaa ulkoilmasta lämpönsä. Tai ilmavesilämpöpumppu, joka myös ottaa ulkoilmasta lämpönsä. Tai esimerkiksi jääkaappi, joka siirtää lämpöä pois sieltä jääkaapin sisältä. Ja toinen tapa on sitten tietysti tämmöinen siirtoverkot, eli kun siellä voimalaitoksella on tuotettu
sähköä, niin se lämpö otetaankin talteen ja tuodaan kaukolämpöverkkoa pitkin sitten rakennukselle lämmittämään. Sähköverkko, ihan sama juttu, siirretään energiaa ja kaukokylmäverkkokin meillä on Tampereella. Ja tuossa näkyykin tuommoinen Tampereen kuva, että aika laaja kaukolämpöverkko meillä on. Siihen palataan vielä myöhemmin. Mutta tämän kaiken pointti on se, että jokaisella energiamuodolla on joku vaikutus ympäristöönsä. Semmoista ei ole olemassakaan, mikä ei millään tavalla vaikuta mihinkään. Mutta tietysti tämä niinku dramaattisuus sitten vaihtelee jonkun verran. Ja tässä nyt kertauksena tämmöinen Tampereen ilmastopäästöt-kaavio, eli meidän ilmastotavoitehan on sellainen, että me verrataan vuoteen 1990, joka näkyy tuo ensimmäisenä harmaalla, ja meidän viimeisimmät tiedot on vuodelta 2020. Ja näiden välillä ero on nyt -33% päästöissä. Ja tuosta näkee sitten myös tämän, että oikeastaan ne päästöt on siis ollut vielä huomattavasti korkeammalla 2010. Se on ollut vähän niin kuin meidän huippuvuosia. Siitä on lähdetty sitten saatu taitettua tavallaan päästöt laskuun. Ja tämä on meidän absoluuttiset päästöt. Tämä on silleen tosi hieno juttu, että meillä kasvaa väestö. Meillä tulee vuosittain, onko se nyt 3 000–4 000 asukasta lisää tällä hetkellä, niin sitten se asukaskohtainen päästö näkyy tuolla viivana ja menee vielä vähän jyrkemmin alaspäin. Mutta sitten pitää muistaa, että tähän ei pidä tuudittautua, vaan siellä on niitä tiettyjä päästöosioita, missä me ei ehkä olla ihan niin kuin priimaa vielä. Ja sitten se näkyy, että rakennusten lämmitys tosiaan on erittäin iso osa meidän päästöistäkin. Siellä on kaukolämpö isoimpana siis sen takia, että meillä käytetään todella paljon kaukolämpöä. Erillislämmitys tarkoittaa tässä yhteydessä nyt käytännössä öljylämmitystä. Eli se näkyy tuolla aika isona suhteessa siihen, kuinka vähän sitä pinta-alaa on, koska öljyn päästökerroin on aika iso. Ja sitten on tosiaan tieliikenne. Nyt teollisuus ja työkoneet näyttäytyy tosi isona. Tässä on todennäköisesti vähän tilastoharhaakin, mutta se on tuo samoissa huudeilla kuin sähkön kulutus nykyään. Että sähkön tuotanto on sen verran puhdistunut Suomessa. Ja meillä on sellainen hyvä tilanne, että meillä ainakin asukaskohtainen sähkön kulutus näyttäisi pienenevän. Eli energiatehokkuus vähän tehoaa. No, tämä on vähän tämmöinen teknisempi kuva, mä tiedän. Mä itse tykkään tästä kauheasti, koska tässä näkyy ihan kaikki. Mutta nostetaan tästä nyt muutama tämmöinen pääpointti. Eli tuolla ylhäällä näkyy ensimmäisenä meidän ostosähkön osuus ja kuinka siellä keskellä sitten sähkön koko kulutus. Ja siitä voi nähdä, että tuonne Tampereella oikeasti tuotetaan vain noin 30% sitä sähköstä, mitä me kulutetaan. Tämä on niinku se syy, miksi esimerkiksi just sähkölaitos ei voi vaan suoraan myydä halpaa sähköä. No ei ehkä ainoa syy, mutta kuitenkin se, että me ei olla mitenkään omavaraisia, meidän pitää ostaa suurin osa sähköstä Tampereen ulkopuolelta. Ja lämmitys taas on sitten sellainen asia, mikä on pakko tuottaa paikallisesti. Et lämmitystä ei oikein voi siirtää kauhean kauaa muuta kuin just sähkön muodossa sitten. Mutta että se on paikallinen verkosto. Kaikki kaukolämpö tuotetaan vain Tampereella. Ja sitten tietysti tuodaan polttoaineita koteihin, esimerkiksi puuta tai öljyä tai jotain vastaavaa. Suoraan maakaasulämmitystähän meillä on hirvittävän vähän. Öljyllä on tosiaan pienempi rooli tässä kuviossa, mutta päästöissä se tosiaan näkyy, eli sekin väheni siitä kanssa kyllä pyrkiä eroon, että se olisi ihan merkittävä päästövähenemä. Ja sitten liikenne on tosiaan merkittävä osa energiankulutusta, niin kuin mainitsin jo tuossa alussa, ja se vastaa melkein tuota sähkönkulutusta. Ja tietysti nyt sitten tulee tämä, että nämä rupeaa sekoittumaan. Nämä on aikaisemmin ollut aika erillisiä sektoreita, mutta nyt kun esimerkiksi liikenne käyttää kasvavassa määrin sähköä ja ehkä lämmityskin käyttää kasvavassa määrin sähköä, niin ne sekoittuu. Ja tämä on se, mitä kutsutaan sektori-integraatioksi, josta puhutaan nyt aika paljon. No, vähän tarkemmin vielä tosiaan tästä, että mitkä ne meidän sähkön lähteet on. Eli tuossa jo puhuttiinkin, että noin 30% on tätä paikallista tuotantoa ja loput tulee ihan sitä perusverkkosähköä, pörssisähköä. Että ajatellaan, että se on se koko tuotanto, mitä nyt Suomessa on, niin se on niin kuin keskimäärin sitä. Täällä helposti Tampereella syntyy vähän sitä harhaa, kun meidän kaupunkihan on perustettu sille, että Koskesta saa virtaa ja siihen siis sähkölaitoskin on perustettu, että Koskessa on tuotettu sähköä ja ensin tehtaille ja sitten lähdetty tuomaan sitä asukkaille, mutta tosiaan tällä hetkellä vesivoiman osuus on sitten 4% tästä niin kuin koko meidän kulutuksesta, että se ei ole enää, se on merkittävä tekijä, mutta ei niin kuin
missään nimessä valtaosaa. Eli sähkön tuotannosta maakaasulla on ollut 10%, turpeen osuus näkyy tuolla vielä, tämähän nyt on pian muuttumassa, palataan siihenkin, ja sitten puuta käytetään, on tämä vesivoima, ja sitten tuommoiset niin kuin aurinkosähkö on tuolla, se ei näy tuolta edessä, se menee alle 0%. Mutta toisaalta sitten kun katsoo tätä oikeanpuolista kuvaa, niin aika kova kasvu on noissa aurinkopaneelijärjestelmissä. Se on vielä hyvin pientä, koska se on niin pientä. Mutta jos tämä kasvu taas sitten niin kuin jatkuu, ja varsinkin nyt on saanut pontta, koska sähkön hinta on niin kova, niin tämäkin tilanne voi vähän muuttua. Mutta toki siinä on sitten se kausivaihtelu, mikä asettaa haasteita. No sama lämmönlähteistä. Tässä nyt itse asiassa ihan ensimmäisenä laitoin tähän tämmöisen yhdyskuntateknisen huollon kartan, joka on tehty yleiskaavan yhteydessä jo aikaisemmin. Tämä on, en nyt muista tarkalleen, mutta varmaan ei ole enää voimassa oleva yleiskaava. Mutta tämä on kuitenkin hyvin kuvaava. Että siinä on nyt Tampereen kantakaupunki, ja kaikki toi vihreä on tosiaan kaukolämpöverkkoa. Eli tämä vaaleanvihreä, siinä osoittaa, että kuinka laajalle kaukolämpöverkko tulee. Noi punaiset pisteet on maalämpökaivoja. Eli niitäkin on ihan merkittävästi. Ne keskittyy tuommoisille alueille, missä tuppaa olemaan pientaloja, rivitaloja, semmoista pientalomattoa suorastaan. Isoimmat keskittymät löytyy tuommoisilta uusilta omakotitaloalueilta. Tämä on nyt, kuten sanottu, vähän vanha kartta, mutta tuolla esimerkiksi tuolla ihan Koillis-Tampereella näkyy Risson alue. Ja sitten Vuoreksessa näkyy semmoinen, toi varmaan Koukkuranta, Koukkujärvi. Niin siellä ne on ihan uusia pientaloalueita, niin ne on aivan tikattu täyteen sit maalämpökaivoja. Voi olla, että se on tänä päivänä siirtynyt vähän sitten siihen, että maalämpökin voi olla liian raskas järjestelmä, mutta että tämä on tämmöinen, mikä pitää meidänkin niin kuin ottaa huomioon sitten maankäytön suunnittelussa. Mutta tosiaan kaukolämpö tuottaa melkein 3/4 meidän lämmöstä, mitä rakennuksessa käytetään. Ja siitä tosiaan sitten iso osa on puuta. Anteeksi, nyt mä katsoin ihan omaakin kaaviota ihan päin honkia. Eli 74% on kaukolämpöä, tullaan sen lähteisiin myöhemmin. Ja tuossa oikealla näkyy sitten erillislämmityksen nämä eri osat. Siellä on aika paljon puulämmitystä, sähköä, kevyttä polttoöljyä. Nämä on aika tasoissa keskenänsä. Hyvin vähän mitään maakaasu ja maalämpö näyttäytyy pienenä, koska tässä on nyt se sähkön osuus maalämmöstä, ei se osuus, mitä otetaan perästä. Ja sen lisäksi tämä ehkä vähän valehtelee alaspäin, koska maalämpö on aika vaikea arvioida, että paljonko sitä käytetään. Ne ei kaikki ole tiedossa. Mutta joka tapauksessa tässä niin näkee vähän nyt, että mitkä ne on ne meidän energianlähteet. No mennään sitten vähän siihen, että mitä siellä käytetään siellä tuotannossa, minkälaisia asioita. Ja tämä on nyt, huomatkaa, tulevaisuuskuva, eli sillä ajatuksella, että Naistenlahti 3 voimalaitos on valmistunut. Sehän pitäisi ihan näinä päivinä käynnistyä käsittääkseni. Ja sen lisäksi ollaan investoimassa sähkökattilaan, jota on tarkoitus käyttää sitten semmoisina aikoina, kun on halpaa puhdasta sähköä tarjolla. Mutta tässä näkee, että ensinnäkin kesällä meidän lämmön tarve on tuolla aika pohjalla. Se on hyvin pientä, ja sitten kun lähdetään syksyyn tai kevääseen, se alkaa kasvaa, ja sitten talvella on muutama kuukausi, jolloin se on aivan moninkertainen verrattuna tuohon kesän lämmön tarpeeseen. Ja sen meidän järjestelmän pitää vastata jotenkin tähän vaihtuvaan kulutukseen, eli sehän pitää tietysti tuottaa se lämpö silloin, kun sitä kulutetaan. Ja näillä näkymin nyt sitten vihreitä kaukolämpöä pystytään tuonne tiettyyn pisteeseen, eli olisiko tuossa 400 megawattia, niin tuottamaan aika hyvin. Ja sen jälkeen tulee nämä niin kutsutut huiput, jotka pitää kattaa jollain muulla. Ja siellä on nyt todennäköisesti fossiiliset polttoaineet on se, mitä nykyään käytetään. Tähän asti se on ollut maakaasu, jota ei nyt sitten tänä talvena yksinkertaisesti ole. Ja sinne tulee tosiaan tätä sähköä, jolla pyritään kattamaan sitä jonkun verran, ja sitten me joudutaan polttamaan todennäköisesti öljyä vaihtoehtoisena. Eli tämä on nyt se tietty haaste, mikä on just tänä talvena. Mutta ihan tämä fossiilinen asia on täällä ollut joka talvi, ja on ehkä tästä eteenpäinkin niin kauan, kunnes keksitään muita ratkaisuja, jotka toimii tässä kokonaisuudessa. Ja tässä nyt sitten vähän tätä historiaakin, eli meidän kaukolämpö, tai tämä Tampereen energiantuotanto, se nyt on käytännössä
käytännössä sitten sähkölaitoksen tuotantoon. Se on lähtenyt 60-luvulta, tuo on 64 ensimmäisenä öljyn poltolla. Siitä on vaihdettu sitten 70-luvulla turpeeseen ja 90-luvulla on rakennettu sitten kaasuvoimalaitokset, joita on käytetty aika pitkään. Ja tuossa 2000-luvun taitteessa on aikamoinen hyppäys tuossa energiantuotannossa, koska ne kaasulaitokset rupesivat tuottaa myös, niistä tuli kombivoimalaitokseen tuottaa tehokkaammin sähköä. Ja sitten taas siitä on tultu alas nyt, kun niistä on poistuttu niistä kombivoimalaitoksista ja siirrytty tähän biopolttoaineeseen. Turve on näytellyt meille vielä isoa roolia, mutta se on nyt jäämässä pois sitten tämän uuden voimalaitoksen myötä, ellei vielä tämä kriisi sitten vaikeuta asiaa. Ja tuonne jää tosiaan tuommoinen fossiilinen osuus, joka on sitten jätteen. Jätteen polttohan on tullut myös kuvioihin tuossa, niin se on se jätteen fossiilinen osuus, mikä sinne pääasiassa jää. Ja tässä vähän näkyykin niitä, että mitä ne on ne investoinnit, mitä on tehty, minkälaiset asiat siihen on vaikuttanut nyt tähän energiantuotantoon tässä viimeisen 10-12 vuoden aikana ja vähän tulevaisuuteenkin, että mitä aiotaan tehdä. Eli toi kaukolämmön päästökerroin on aika reippaasti tullut alas ja nyt on aika tämmöinen niin kuin, kunnianhimoinen ajatus, että se menisi jopa negatiiviseksi, jos otettaisiin hiiltä talteen tuolla 30-luvulla. Mutta ainakin niin kuin näillä näkymin kaukolämpö on ihan kivasti puhdistunut, että tämä on tätä meidän paikallista toimintaa, mikä on sit vaikuttanut siihen, että siellä on ihan hyvät päästölukemat myös, samoin kuin sitten taas kansallisesti sähköntuotanto on puhdistunut aika paljon. Mutta silti meillä on tavallaan sit se on se kulutus, mistä me pitää vielä puristaa, että me saadaan päästöjä alas. No vähän yleisemmin energiajärjestelmästä. Mä oon puhunut paljon polttoaineesta ja tekniikasta ja muusta tämmöisestä, mutta energiajärjestelmähän koostuu muustakin kuin ihan vaan kilowattitunneista. Täällä on jos lähdetään vaikka tuolta, no teknologiasta on nyt puhuttu ja sitä tietysti pyritään vihertämään, mutta sitten toisaalta yhteiskunta vaikuttaa siihen aika vahvasti. Se, että mistä se kulutus muodostuu, miten me käyttäydytään, minkälaisia rakennuksia meidän yhteiskunnassa on, minkälaisia palveluja meidän yhteiskunnassa on, kaikki se vaikuttaa siihen, että minkälainen se on se energian tarve. Sitten talous vaikuttaa siihen, että mitkä energian tuotantotavat on kannattavia, mikä energian kulutus on kannattavaa, minkälaiset investoinnit on kannattavia. Esimerkiksi nyt kun energian hinta on noussut valtavasti, niin sitten taas energian säästöinvestointien kannattavuushan on niin kuin parantunut huomattavasti. Tämmöinen iso muutos on tullut siinä. Totta kai siis paljon muitakin ongelmia, mutta ne on varmaan aika ilmeisiä. Ja sitten on tosiaan sääntely. Paljon puhutaan siitä, että no ainakin 10 vuotta sitten, kun puhuttiin aurinko- ja tuulienergiasta, ne oli Suomessa vielä hyvin dissattuja. Ja ajateltiin, että ne on niin kalliita, niin sitä ei tule mitään, niin pitäisi pärjätä markkinoilla. No, henkilökohtainen mielipiteeni on se, että energiamarkkinat on ehkä niin kuin kaikkein säännellyin markkina, mitä on. Ja sääntely vaikuttaa tosi paljon siihen, mikä on kannattava muoto. Että se talous yksinään ei sitä määrää, vaan sitten sääntely vaikuttaa siihen. Että itse asiassa se syy, miksi Tampereella on luovuttu maakaasusta, on se, että Suomen maassa nostettiin maakaasun verotusta 10 vuotta sitten radikaalisti, ja se kävi vähän niin kuin kannattamattomaksi. Ja tällä hetkellä se näyttää hyvin pitkänäköiseltä ratkaisulta. No, nyt muutamassa kuukaudessa on tosiaan tullut valtava murros. Tietynlainen energiamurros on ollut käynnissä jo 10 vuotta, mutta nyt se on niin kuin rysähtänyt sitten aika vahvasti, että on tullut tämä sotilaallinen uhka, eli puhutaan paljon huoltovarmuudesta. Ei ole pitkään aikaan Suomessakaan oltu niin murheissaan huoltovarmuudesta kuin nyt. No, energian saatavuus muuttuu, eli se maakaasu vähän niin kuin poistui paletista ihan yhtäkkiä, ja siihen joudutaan vastaan sitten jollain ratkaisuilla, jotka ei välttämättä ole niin kuin kauhean optimaalisia, jos sen olisi voinut hivuttaa hitaammin sieltä pois verrattuna siihen. Ja sitten tosiaan inflaatio- ja taantuman uhka vaikuttaa nyt tähän talouteen, ja me joudutaan muuttamaan sääntelyäkin, koska se ei nyt pysynyt perässä. Ja tämä kytkeytyy nyt sitten tähän, että miksi meidän kaikkien pitäisi säästää energiaa. No, siinä tapahtui niin, että tosiaan tämä energialähteiden saatavuus aiheuttaa nyt ongelmia. Meidän tarjonta ei aina voi vastata siihen kysyntään, minkä näittekin siellä, että siellä on niitä huippuja. Ja siellä voi tulla sitä, että perustarjontaa meillä ei ole ongelmaa, mutta sitten voi tulla sellaisia hetkiä, missä se on vaikeaa. Tai jos ei se ole vaikeaa, niin se tulee olemaan kallista ja saastuttavaa. Eli silloinkin se säästäminen on kotiopäin.
Ja tosiaan moni asia nyt nostaa sitä energian hintaa. Siellä on sellaisia markkinamekanismeja, jotka ei toimi, koska tämä hinta on näin epävakaa. Niitä ei rakennettu tämmöiseen, että se yhtäkkiä hyppää kauheasti ja sitten taas laskee ja näin edelleen. Että siellähän EU-tasolla aika vauhdilla nyt mietitään, että mitäs näille tehdään. Kysyntä on tosiaan enemmän kuin luotettavaa tarjontaa, mikä on siis jokaisella markkinalla kysynnän ja tarjonnan laki nostaa hintaa. Ja sitten tämä nopea luopuminen esimerkiksi maakaasusta, niin se on niin nopea vaihdos, että siinä täytyy nyt tehdä pikainvestointeja tai jotain pikaratkaisuja, ne on aina kalliita. Pitkällä aikavälillä tilanne varmasti tasaantuu, mutta nyt lyhyellä aikavälillä meillä on ongelmia, ja tämä kulutuksen vähentäminen on aika hyvä ratkaisu niihin ongelmiin. Eli mitä vähemmän on kulutusta, niin sitä vähemmän on haasteita tuottaa se tarvittava kulutus. No mitä hyötyä tästä säästämisestä sitten voi olla? No esimerkiksi meillä nyt lämmitysenergian säästö tosiaan vähentää ihan suoraan öljyn kulutusta kaukolämmössä, josta me on siis aikaisemmin päästy jo irti suurin piirtein, niin se aiheuttaa meille vähemmän päästöjä ja vähemmän painetta tietysti nostaa myös energiahintoja. Eli se on tavallaan niin kuin kaikkien eduksi. Ja sama toimii sähköenergian säästöllä, että se auttaa sitä tuotantoa riittämään, mikä meillä on. Ja silloin tulee myös näitä samoja ongelmia vältetään sielläkin, että hinnannostopaineet. Toki siellä nyt tulee se pörssihinta, mikä sitten määrittää sen jo muutenkin. No energiansäästöhän säästää ihan suoraan rahaa nyt jokaiselle, niin yksilöille kuin yhteiskunnalle kuin kunnalle ja kaikille. Ja toisaalta sitten se auttaa pitämään tämän hinnan kurissa myös muille. Eli jos yhdellä ihmisellä sattuu olemaan se sähkösoppari vielä vuoden verran, jossa on 7 sentin hinta, niin silti jos hän kuluttaa enemmän, niin kyllä se kostautuu niin kuin sitten taas vähän kaikille siellä ympärillä. Tässä asiassa voi nyt olla solidaarinen tänä vuonna. Ja toisaalta sitten kun me hillitään energian hinnan nousua, se hillitsee inflaatiota kokonaisuudessaan. Ja säästö tosiaan vaikuttaa heti. Jos voidaan jättää kuluttamatta, niin se ei välttämättä vaadi edes investointeja. Ja sitten tietysti pienempi kulutus säästää aina luonnonvaroja ja luontoa. Että tässä on niin kuin silleen tosi hyviä puolia. Ja mä päättelen oman puheenvuoroni tähän kohtaan, niin sitten päästään kuulemaan vähän lisää tältä sähkölaitoksen ja ihan sieltä sitten yksilön näkökulmasta. Kiitos ja tervetuloa. Mikko, sä voit hypätä sieltä suoraan jatkaa tuohon perään. Joo. Päällä. Elikkä mistä tämä nyt vaihtuu sitten tosta? Joo. Hyvää iltaa vaan munkin puolesta. Mä olen Erman Mikko ja asiakkuusjohtajana Tampereen sähkölaitoksella ja myöskin Nuhanen, kuten äänestä kuuluu, joten pyydän jo etukäteen anteeksi sitä. Mulla on aika paljon kalvoja eikä hirveästi aikaa, niin mä aika nopeasti tästä loikin mutta Energia Tampereella, vähän teemoja, mistä tänään puhutaan, nopeasti sähkölaitoslukuina, kaukolämmöstä, mistä siinä on kysymys, paikallisuudesta, sähköhinta puhuttaa ihan hirveästi, siitä vähän, että miksi näin, mikä on sähkömarkkina ja sitten ylipäätään ehkä vähän tästä niin kuin kokonaisuudesta vielä, että mitä myös ilmaston kannalta meidän kannattaa tehdä. Ja nämä varmaan jaetaan jotenkin teille, niin näitä voi sitten toki niin kuin, rauhassa katsoa ja laittaa kysymyksiä, jos tulee myöhemmin jotain, mihin haluaa tarkennusta, mutta sähkölaitos, vajaa 400 ammattilaista, 4000 kilometriä sähköverkkoa ja satoja kilometriä kaukolämpöverkkoa ja olikohan 40 kilometriä sitten jäähdytysverkkoa. Ja meillä on suurin osa meidän sähkön kuluttaja-asiakkaista on tästä Pirkanmaalta, mutta toki muualtakin. Ja niin kuin nimikin kertoo, niin ollaan aika paikallisia. Ja tuossa niin kuin äskeisestä esityksestäkin nähtiin, niin energia-ala on tässä ilmastonmuutoksen torjumisessa niin aika merkittävässä asemassa. Miten me tuotetaan ja käytetään ja myös niin kuin jaellaan energiaa, niin silloin merkitystä. Ja miten sähkölaitos sitten toimii, niin meillä on nämä verkot on tietysti yhdenlainen ydin meille, mutta sitten niin kuin tuossa kävi ilmi, niin kaukolämpö on paikallista, joten me tuotetaan sitä. Meillä on kaukojäähdytysratkaisu, jossa Näsijärven syvänteestä otetaan kylmää ja sitten tuotetaan jonkun verran sähköäkin. Ja tuosta nopeasti noita energialukuja vielä, niin kuin kävi ilmi, niin 30%. Me tuotetaan vain 30%
myymästämme sähköstä itse, ja sitten myös se on suunnilleen sama, että mikä on niin kuin osuus Tampereella käytettävästä sähköstä, mutta sitten kaukolämpö ja tämä kaukojäähdytys, niin se on 100% meidän tuottamaa. Ja kaukolämpö on ehkä nimenä tai terminä vähän semmoinen vanhalta kalskahtava, ja mä olen joskus käyttänyt tämmöistä, tai aika useinkin itse asiassa tämmöistä vertailua, että kun näistä mediassa puhutaan, niin maalämpö on joku sellainen moderni ratkaisu, että se on vähän niin kuin luotainlento Marsiin, että vallotetaan tuntemattomia korpimaita ja siinä on jotain hienoa, ja sitten kaukolämpö onkin joku tällainen antiikkinen jäänne, että luotaimen ja Mars-lennon sijaan lähdetäänkin vähän niin kuin yhtään Tampereen kaupungin liikennelaitosta nyt paheksumatta, mutta että TKL-bussilla Itä-Saksaan, että siinä on tavallaan tämmöinen vähän vanha klangi. Ja se valitettavasti, tai joo, mennään vielä takaisin, niin siinä on oikeasti, mä väittäisin, että nämä asiat on päinvastoin, koska maalämpö on tietysti yhdenlainen moderni ratkaisu, mutta se on ainoastaan siihen yhteen lähteeseen perustuva. Siinä tarvitaan sähköä, että maaperästä saadaan lämpöä, kun taas kaukolämmön nerous on siinä verkossa. Eli se on energia-alusta, joka tässäkin toivottavasti näkyy, niin siellä esimerkiksi Nokian datasalista, missä jäähdytetään servereitä, niin sieltä tulee meille hukkalämpöä, mitä me sitten voidaan niin kuin tamperelaisille kuluttajille kaukolämpöverkon kautta jakaa. Ja Tammervoimassa poltetaan jätteitä ja niin kuin Naistenlahdessa biomassoja, niin lämmönlähteitä voi olla lukuisia, ja se ei ole se koko teknologia tai ratkaisu ei ole niin kuin yhteen lämmönlähteeseen sidottu, vaan kehitys kun kehittyy ja tulee niitä uusia ratkaisuja, että mikä on milloinkin se paras tapa tuottaa lämpöä, niin kaukolämpöverkko on se ratkaisu, jonka kautta se modernein ratkaisu pystytään aina jakamaan asiakkaille. Ja tässä tosiaan kävi ilmi jo aiemmin, että kaukolämpö on paikallinen tuote, mutta sitten tässä on juurikin tämä ongelma, että sitä koetaan, että se on jotenkin aivan vanhakantainen, se usein yhdistetään ja mielletään täysin fossiiliseksi. Ja tässä on ehkä sellainen ongelma just, mikä meitä harmittaa, että kun vaikka Yle uutisoi, niin ne kertoo, että Helen nostaa Helsingissä 30% jälleen kerran hintoja, ja sitten se uutisointi alkaa siitä, kun siellä on toimittaja Mikin kanssa jonkun kivihiilikasan ääressä, ja puhutaan kaukolämmöstä. Ja tässä on pääsiäisen tienoilta, näkyy tuossa mun ruokapöydällä näköjään pääsiäismunakkin vielä, niin Aamulehti julkaisi tällaisen ison jutun, jos kerrottiin, että hyvästi kaukolämpö, että sillä pelastetaan ilmasto. Ja meitä ei niin kuin edes konsultoitu tätä juttua varten, tässä ihannoitiin maalämpöä ja kerrottiin, kuinka se pelastaa kaiken. Ja tämä ei niin kuin kauempana voisi olla totuudesta. Niin kuin tuossa aikaisemmin nähtiin, niin kaukolämpö Tampereella varsinkin koko ajan ollaan vähemmän ja vähemmän riippumaisia fossiilisista, ja meillä on niin kuin selkeä tämmöinen ilmastotiekartta, me ollaan tehty energiakäänne 2010, jossa on selkeitä steppejä, että miten mennään eteenpäin ja miten pystytään meidän päästöjä vähentämään. Ja tuossa niin kuin äsken nähtiin, niin tuolla 20 vuoden päästä jo siintelee sekin, että tämä olisi hiilinegatiivista. Ja se, että miten toi sitten oikeasti vuonna 2040 on toteutettu, niin sitä ei tiedetä, mutta että nimenomaan kun tämä kaukolämpöverkko on sellainen joustava kokonaisuus, energia-alusta, johon voidaan millä tahansa tavalla tuotettua lämpöä ajaa ja sitä siirtää asiakkaille, niin tästä kun mennään ajallisesti eteenpäin, niin jossain kohtaa rupeaa tulemaan niitä ratkaisuja. Että meillä on nyt tiettyjä niin kuin visioita, että miten tuohon päästään, mutta ne ei luultavasti tule sellaisenaan toteutumaan, koska tulee jotain kehityskulkuja, jotka muuttaa sitten sitä toteutusta. Mutta tämä on ihan realistinen ja me niin kuin uskomme tähän. Tämä kalvo nähtiin äsken. Halusin oikeastaan tässä, mä olen lisännyt sinne tuon joustavuussanan, eli tämä just näyttää sen, että miten sieltä vuodesta 1964 vuoteen 1935 kaukolämmönkin tämä niin kuin,
lämmönlähteet vaihtuu. Eli se on alkanut tuolta öljystä ja sitten on ollut maakaasu, turve isossa roolissa. Nyt mennään vahvasti kohti biopolttoaineita, siellä on jätettä, mutta sitten tässä voi jatkossa olla joku vaikka just se tuulisähköllä tuotettu sähkökattilan lämpö tai voi olla joku tämmöinen geokaivo, joka tuottaa lämpöä. Että tämä tulee tästä taas vuosien varrella muuttumaan erinäköiseksi. Mä puhuin tuosta energiakäänteestä, niin mitä se on sitten tarkoittanut? Niin tässä on vissiin 10 isosta kaupungista kaukolämmön hinta 10 vuodelta. Ja ensimmäisenä Helsinki, joka on hyvin edelleenkin sidoksissa fossiilisiin polttoaineisiin, niin siellä kaukolämmön hinta keskimäärin noussut 5% vuodessa. Ja nyt on ollut just uutisointeja maakaasun ja kivihiilen ja öljyn hinnan noustua aika räjähdysmäisesti, että siellä on niin kuin 10% korotuksia. Ja tämä on se, mitä niin kuin maalämpökauppias haluaa Tampereellakin kertoa, että Helen on joutunut nostamaan hintoja ja Tampereen sähkölaitos nostaa ihan kohta perässä. Tämä on se, miten niin kuin maalämpöä valitettavasti paljon myydään, mutta totuus on se, että meillä Tampereella niin me paljon halutaan puhua ja puhutaan hintavakaudesta. Eli meillä on käytännössä, niin kuin varsinkin jos inflaatio otetaan huomioon, niin 10 vuoden ajan ollut kaukolämmön hinta ennallaan, jopa niin kuin laskenut. Ja tämä pohjaa just siihen, että me ollaan pyritty ja päästy eroon näistä fossiilisista polttoaineista, jolloin se hintaheilunta on niin kuin huomattavasti maltillisempaa ja vihreä siirtymä ikään kuin kannustaa siihen. Ja sen voisi vielä sanoa, että miksi tämä kaukolämpöjärjestelmä on tärkeä, niin yhteiskuntahan vahvasti sähköistyy, mutta sähköäkään ei ole, niin kuin nyt hyvin tiedetään tässä tilanteessa tulevaa talvea ajatellen, niin sähköä ei ole rajattomasti. Ja niin kuin äsken nähtiin, niin kaukolämpö, varsinkin Tampereella, on menossa jo hiilinegatiiviseksi. Että tavallaan niin kuin päästöjen vähentämiseksi lämmitystä ei tarvitse järjestää sähköllä. Ja ennemminkin voisi ajatella niin, että sähkön käyttäminen jonnekin muualle tuo paljon parempia tuloksia sen niin kuin ilmaston näkökulmasta ja päästöjen pienentämisen näkökulmasta. Helsingissä voi ehkä olla vähän toinen tilanne, mutta nimenomaan Tamperetta ajatellen, niin tämä on se keissi. Sitten sähkömarkkina. Ja tästä on nyt tietysti ollut hirveästi mediassa tälläkin viikolla oli uutisointeja, kun isot sähköyhtiöt nostaa taas hintaa 10, melkein 100%. Ja pitkäänhän on ollut se tilanne, että Suomi on ollut hyvin halvan sähkön maa. Täällä on aina varmaan itsekin valittanut sitä, että sähkö on kallista, mutta todellisuudessa täällä on Keski-Eurooppaan verrattuna ollut hyvin halpaa. Ja se on johtanut paljon siitä, että Pohjois-Ruotsissa, Pohjois-Norjassa sieltä tulee niin kuin halpaa pääosin vesisähköä ja siirtoyhteyksien puutteen vuoksi niin sitä ei ole tuonne Keski-Eurooppaan isosti voitu myydä. Ja se on sitten ollut tavallaan, niin kuin Suomi ei ole ollut omavarainen, niin meillä on sitten tuotu Venäjältä ja näistä Pohjoismaista niin halpaa sähköä. No se, miten maailma on sitten muuttunut, niin nyt kun näitä siirtoyhteyksiä on ruvettu tekemään, niin se on johtanut siihen, että sitten tätä niin kuin Pohjoismaiden halpaa sähköä pystytäänkin enemmän viemään myös Keski-Eurooppaan, missä saadaan parempi hinta siitä, jolloin sitten myös se niin kuin tavallaan sieltä heijastuva hintataso rupeaa myös näkymään tässä Suomen hintatasossa. Ja sitä kautta, niin kuin tässäkin taidetaan käyttää sanaa kytkeneet, niin näiden siirtoyhteyksien myötä niin Suomi on lähempänä sitä keski-eurooppalaista sähkömarkkinaa. Ja nyt viime aikoina niin tässä on useamman muuttujan kuvaajat, mutta tuossa on nähdään, että niin kuin Pohjoismaiden ja Suomen sähköhinta on seurannut hiilellä ja kaasulla tuotetun sähkön tuotantokustannuksia. Ja se tulee just siitä, että nyt kun Keski-Euroopassa täytyy näitä käyttää sähkön tuotantoon ja tavallaan noiden siirtoyhteyksien kautta me ollaan osa sitä samaa järjestelmää, niin se korkea hintataso johtuu juuri tästä niin kuin fossiilisten
hinnoista. Ja tämä on ehkä sellainen, mikä on ollut, meillekin tulee paljon kysymyksiä tai palautetta siitä, että miten tämä on mahdollista, että minulla on lähisähkö Tammerkoski-niminen tuote, että miten sen hinta voi muuttua sen takia, että jossain maakaasu maksaa paljon. Ja se tulee just tästä yhdistelmästä, että sähköllä on pörssissä vain yksi hinta, ja se määräytyy aina valitettavasti sen niin kuin tavallaan viimeisimmän tuotetun kilowattitunnin hinnan niin kuin tuotantokustannuksen mukaisesti. Ja nyt kun se on juuri tätä hiiltä ja maakaasua, niin se nostaa sen sitten hyvin kalliiksi. Ja se sama hinta pätee kaikelle sille tuotetulle sähkölle. No tässä sitten, tämä on nyt pari viikkoa vanha kuva, mutta Suomessakin niin kuin hyvänä päivänä, niin, tai se on ihan normaalia ilmeisesti, että me ollaan niin kuin toisaalta viedään, mutta myös tuodaan sähköä, ja riippuu ihan siitä, että kuinka tuulinen päivä on, niin miten tämä asettuu. Ja sehän on se vanha totuus, että kylmänä päivänä ei tuule, ja se on tällä hetkellä ehkä se haaste Suomessa. Ja nyt kun katsotaan talven tulleen, että miten hinta käyttäytyy, niin tässä kuvassa toi alkaa näköjään tuolta viime vuoden lokakuulta, niin sininen kuva kertoo, että miten päivän spottihinnat on liikkunut. Siellä on kalleimmat on 500 € megawattitunti, ja se on siis arvonlisäveroton hinta, eli toi tarkoittaa kuluttajalle jotain 75 senttiä suunnilleen. Ja sitten halvimmillaan se on ihan tuo nollan pinnassa. Ja tämähän on nyt nähty ihan lähiviikkoinakin, kun on ollut tuulisia päiviä, niin sähkön tuntihintahan on saattanut olla negatiivinen. Ja sitten taas tässä on niin kuin johdannaismarkkinoiden hinnat. Tämä ei ole takuu siitä, että se toteutuu tollasena, mutta siellä tietyllä tavalla spekuloidaan ja ennakoidaan sitä, että miten on sähköä tuotettavissa ja paljonko sen kysyntää on, paljonko on tarjontaa. Niin tässäkin näkee sen, että on niin kuin tässä on muutama eri käyrä eri niin kuin ajoilta otettu, niin siellä on aika isojakin muutoksia, kun tavallaan markkinanäkymä vaihtelee. Mutta että ensi talvi, lämmityskausi tästä nyt tuonne keväälle, muistaakseni just näitä kun eilen katsottiin, niin maaliskuussa olisi jo niin kuin selkeästi halvempaa. Mutta että tammi, helmikuu ja joulukuu, niin todella kallista sähköä niin kuin tällä tietoa. Ja sitten sen jälkeen tuo hinta laskisi selvästi, mutta edelleenkin niin todennäköisesti tulee käymään niin, että sähkön hinta tulee jäämään aiempaa korkeammalle tasolle, ehkä tupla. Ja sitten tällainen niin kuin päiväkohtainen, viikkokohtainen suuri vaihtelu tulee on tullut jäädäkseen, koska se tuulisähkö ja ydinvoima on kuitenkin säätymätöntä. Ja silloin se niin kuin kysynnän vaihtelut ohjaa paljolti sitä kysyntää tai niin kuin hinnoittelua. Ja tässä ehkä vielä sellainen just, että miten nämä hinnat on niin kuin, käyttäytynyt. Tuossa on vasemmalla on aikaisempien vuosien keskihintoja. Et tuolla on niin kuin, toi on tosiaan siis euroa per megawattitunti. Noihin täytyy lisätä alvi ja katteet, mutta että vaikka tuonne 1,5 kertoisi, niin tuolla on ollut siis niin kuin tuommoista 4-5 sentin tasoa. Sitten kun katsotaan, että mitä on ollut 22. ja 23. päivä tämän vuoden elokuuta näitä hintoja, niin täällä on muistaakseni 1 tunti, joka on yli 800 €. Ainakin tuolla on 750 €, niin se tarkoittaa siis 90-95 sentin kilowattitunti hintaa, mikä on ihan valtavasti. Niin tavallaan jos pystyy välttämään sähkön käyttöä noina kalliina tunteina ja pystytään tekemään sitä kysyntäjoustoa, niin silloin hintoihin kyllä niin kuin laskeva vaikutus. Vielä tämmöinen niin kuin sähkö versus lämpönäkökulma. Tämäkin tuli tuossa aikaisemmin ilmi, itse asiassa eipä sitä nyt tullakaan, mutta tämä kertoo siitä, että miten lämmön ja sähkön kysyntä piikit menee päivittäin Tampereella. Toi sininen osa alhaalla on sähkö ja oranssi on lämpö ja sitten tuo poikkiviiva on Tampereen sähköverkon mitoitus. Niin tässäkin on hyvä niin kuin pointti se, että jos kaikki lämmitys Tampereella tehtäisikin sähköllä, niin meidän sähköverkko
olisi auttamatta alimitoitettu. Se pitäisi tavallaan kapasiteetti noin 3-kertaistaa, jotta se riittäisi. Ja tätäkin kautta voi miettiä, että onko siinä oikeasti mitään järkeä. Tässä ehkä asia, joka tuli jo käytyä tuossa läpi, mutta että just tämä maalämpö versus kaukolämpö. Tässä on 2 kuvaa. Tässä on semmoisia, jotka on irtautunut kaukolämmöstä siirtyäkseen maalämpöön. Oikealla puolella on viime vuonna irtautuneita, jotka on tehnyt sen ensimmäisen koronavuoden todella halvan sähkön pohjalta niitä investointipäätöksiä. Ja tässä näkyy, ne on noita punaisilla ympäröityjä soluja, nämä on kaikki niin kuin tietynlaisia kuluttajaprofiileja, niin siellä näkyy, että ne on saanut jotain 5 ja 15% hintaetua tolla sähkön hinnalla, joka on siis tyyliin 4 senttiä. Vuotta myöhemmin sama tilanne, sähkön hinta onkin jo kivunnut tuonne niin kuin 73 euroon megawattitunnilta, eli noin joku 85-90 senttiä, niin samalla tavalla irtautuneita, niin niiden maalämmön hinta onkin yhtäkkiä 15-20% kalliimpaa kuin kaukolämpö. Ainoastaan tuo ihan vasemmassa alakulmassa oleva omakotiasuja on päässyt hyötymään. Ja nyt sitten tuohon edelliseen kalvoon, tai tähän kalvoon liittyen, niin sitten kun täällä onkin näitä tunteja, jotka maksaa, tämä on tosin elokuulta, mutta täällä maksaakin 700 euroa ja täällä on vain 70 ja se on silti tappiollista, niin Tampereellakin on taloyhtiöitä, jotka on joutunut siihen tilanteeseen, että ne on tehnyt maalämpöinvestoinnin ja niiden sähkösopimus on sellainen, että se ei ole moneksi vuodeksi suojattu, vaan ne joutuukin nostamaan markkinahinnalla sähköä. Ja se johtaa siihen, että siellä on kallis investointi niin kuin kuoletettavaksi ja se pitäisi kuolettaa niillä saaduilla säästöillä, koska laskelma perustuu halpaan sähköön, mutta sähkön hinta onkin aivan hirveän korkea, niin päädytään siihen, että lämmitys on kalliimpaa kuin aikaisemmin ja sitten on vielä se investointi niin kuin maksettavaksi. Et mennään tosi pahasti ojasta allikkoon. Mutta että taas Helsingissä tämä voi olla ihan ok, koska siellä kaukolämpö on niin paljon kalliimpaa. Mutta nyt mä oon varmaan reilusti yliajalla. Mainitaan, että täällä on muutama hyvä linkki, joka kannattaa käydä lukemassa, jos vaan kiinnostaa. Niin kiitoksia. Ja ihan loistavasti aikataulussa pysyit, että okay. vain minuutilla meni yli. Ja sitten tosiaan Rami, jos sä tuut vielä kertoa meille, että miten sitä energiaa voidaan sitten säästää. Joo, morjesta. Mä vähän jeesailen niissä asioissa. Se on semmoista aika arkipäivästä. Sitä saa tässä nyt sattuneesta syystä näistä asioista saisi puhua niin paljon kuin ehtii. Mutta mennään noista sitten pala kerrallaan eteenpäin. Mä otan tämän kapulan käteen, mä tykkään aina osoitella taulultakin. Eli tärkeänä nyt pointtina katsellaan näitä helppoja toimia, halpoja toimia. Mä en halua tässä nyt lähteä käsittelemään niitä yksittäisiä kalliita teknisiä investointeja. Ne on semmoisia, mitä täytyy aina vähän tarkastella tapauskohtaisesti, oikeasti huolellisesti ja kattavasti. Ne ei ole yhden hitin ihmeitä. Ei ole vielä mitään valmista tekniikkaa, millä yhdellä investoinnilla tehdään varmasti isot säästöt ja voidaan olla loppuikämme tyytyväisiä siihen investointiin. Tämä oli ehkä paras idea ikinä. Mutta hei, tästä energiansäästöstä tosiaan yleisesti. Tuossa on nyt ihan kokonaiskulutusta ollut vuodelta 2020. Siinä ei ole tullut tosiaan vielä isoa muutosta. Ja se, mihinkä me voidaan kaikki kuluttajana itse vaikuttaa heti ja helposti, on tuossa punaisella ympyröitynä, on tuo rakennusten lämmityksen osuus, liikenteen osuus. Niissähän me voidaan helposti vaikuttaa ihan omilla ratkaisuilla, omilla päätöksillä. Ja ensisijaisestihan se on kaikkein halvinta ja kaikkein kannattavinta koittaa saada sitä käyttöä alas kaikelta energialta. Se ei maksa mitään, sillä saadaan ihan suoraan säästöjä aikaan. Ei tarvitse muuta kuin ehkä omaa toimintaa vähän funtsata ja muuttaa, niin alkaa asioita tapahtua. Tämä on nyt sitten ihan rakennuksista. Tämä on semmoinen perusajatus, mikä on oikeasti aika tarpeellinen ymmärtää. Eli sen täytyy olla balanssissa. Oli meillä rakennustyyppi oikeastaan mikä tahansa. Niin vastaavasti sinne tulee lämpöä. Sinne tulee ja lämpöä me joudutaan ostaa jossain muodossa. Se voidaan ostaa toki sähköisessäkin muodossa, mutta jossain muodossa se joudutaan, samaten sähköenergiaa. Aurinko nyt tuppaa tässä samassa joskus paistelee, niin sieltä tulee säteilyä automaattisesti. Ihmiset tuottaa lämpöä. Eli sitä kautta meidän
kiinteistöihin tulee energiaa. Ja sitten vastaavasti sieltä rakennusta ja jostain päin se täytyy sieltä rakennuksesta sitä energiaa yleisesti menee poiskin, muuten sinne alkaisi tulee vähän lämmin. Ja näiden olisi tarkoitus olla balanssissa. Eli mehän haluttaisiin tietysti säästöä me saataisiin aikaan sillä, että me voitaisiin vähentää noita ostettavia palasia, joista sitten niin kuin helpoimmat on varmasti ymmärtää, niin on se lämpöenergian vähentäminen ja sähköenergian vähentäminen ostoissa. Ne on niitä, mitä me koitetaan tehdä. No mitenkä me niitä voidaan tehdä, niin on sitten se, että meidän täytyy tarttua tuolla oikealla puolella oleviin palasiin, eli niihin poistuviin energiavirtoihin. Niitä saada pienemmäksi, niin me saadaan automaattisesti tuolta tulopuolelta se ostot lähtee vähenemään. Ja se, mihin me voidaan taas kuluttajina itse helposti vaikuttaa, on tuossa punaisella ympyröidyt laatikot. Eli oikeastaan melkein kaikkea. Ilmanvaihdon mä oon jättänyt keltaiselle. Tämä riippuu siitä, minkälainen ilmanvaihto rakennuksessa on, miten se on toteutettu. Paraneeko siihen meidän kuluttajina kaiota laisinkaan vai onko se tekniikan ammattilaisten hommia, ettei sillä päästä taas sitten meneen pahempaan tilanteeseen ja saada ongelmia oikeasti aikaan. Mutta näistä nyt niin kuin, johonka päästään hyvin kiinni, niin lämpöenergiaan on helppo päästä kiinni. Se on tämä, mitä tässä nyt Motivakin markkinoi isosti. Tämä astetta alemmas syksyllä tässä nyt ollut tämä kamppis lähtenyt pyöriin. Sisälämpötila. Sitä kun me vähän viittitään laskea, kontrolloida, niin me saadaan aikaan se, että sitä lämpöä ei lähde poistumaan rakenteiden kautta, eikä muualta, eikä säteilynkään puolelta niin paljon. Eli suoraan vähentää sitä kiinteistöön nostettavan energian määrää. Tänne saliin kysymys, kuinka moni uskaltaa tunnustaa, että vieläkin on asunnossa, saattaa olla yli 22 tai 23 astetta lämmintä sisällä. No niin, joo, näitä vielä tuossa, ainakin mitä tuossa on käynyt jonkun verran aikoinaan noita kerrostalokohteita läpi, niin niissä saattoi olla monessakin asunnossa aika hyvin siellä sisälämpötilat vielä ylhäällä. Ja nämä on nyt just niitä juttuja, missä tulee tarpeetonta hävikkiä. Se ei vaan näy siellä, jos se on kaukolämmössä kiinni se rakennus ja siellä ei ole lämmityksestä erillismitattuna asuntoihin, mikä on tosi haastavaa toteuttaa, niin se ei suoraan vastikkeessa edes näy. Mutta kaikilla se vaan sitten tuppaa siitä hyvästä nousemaan. Mutta se tosiaan saadaan, kun sitä saadaan pikkusen alas, niin saadaan suoraan se, että paljonko rakenteiden kautta poistuu, paljonko poistuu ilmanvaihdon kautta, paljonko sitä lähtee säteilyn avulla pois sieltä rakennuksesta. Ne kaikki lähtee pienenee. Ja jotta sitä saa järkevästi alas, niin tämmöinen vyöhykeajattelu on ihan hyödyllistä. Eli ne tilat, mitkä ei oikeasti tarvitse lämpöä, missä ei juuri oleskella, semmoisiakin jos löytyy, niin niistä lasketaan reilummin lämpötilaa. Ja sitten taas saadaan sitä kautta aikaan se, että keskimääräinen lämpötila laskee siinä rakennuksessa aika iloisesti. Se on hyvin yksinkertaista, ei vaikuta asumismukavuuteen, ei viihtyvyyteen. Tärkeää semmoisissa tiloissa vaan se, että pidetään niistä ovet suljettuina, että vähennetään sitä ilmavirtaustakin sinne, niin sinne ei mene niin paljon sieltä muualta lämpöä niihin tiloihin. Tuossa on yksi semmoinen sitten, mikä voi olla semmoisena aiheuttajana, on vedon tunne, kylmän tunne. Niin ensisijaisesti tietysti katsotaan, että ne tiivistykset ikkunoissa on reilassaan, että sieltä ei tule tiivisteen välistä tarpeetonta ilmavuotoa. Jos siellä on vain tämmöinen koneellinen poisto, niin siellä pitäisi olla jonkunlainen korvausilmaventtiili, ja jos ei sitä ole, niin silloin se on näiden ikkunoiden raosta nimenomaan sitä korvausilmaa sinne asuntoon tavattu ottaa. Ja niitä ei kyllä parane mennä myöskään silloin tukkimaan. Siitä tulee taas isompia haasteita sinne sisäilman kanssa. Mutta jos ne on tehty, niin yksi semmoinen, mikä voi aiheuttaa niin kylmän tunnetta ihan ikkunoiden vieressä olevassa, esimerkiksi keittiössä, kun istuu pöydän ääressä ikkunan vieressä, tai sohva, jos sattuu olemaan ikkunan vieressä, niin sen ikkunan lasin pintalämpötila sisäpuolelta, se on aika kylmä. Varsinkin talvipakkasella, vaikka olisi uudet hyvät ikkunat, se lasin pintalämpötila on tosi kylmä. Ja jos se kylmän tunne tulee siitä, niin helppo niksi on rullaverhojen alas laskeminen siihen paikkaan. Sen rullaverhon pintalämpötila on helposti sen 10 astetta lämpöisempi kuin sen lasin, ja se kylmä ei enää tunnu sieltä. Samalla sillä saadaan sitten sitä säteilyä vähennettyä. Säteilyähän toki voi blokata myöskin sälekaihtimilla esimerkiksi ihan simppelisti, mutta ne sälekaihtimet ei taas vaikuta sen lasin pintalämpötilaan. Ja nämä tosiaan vaikuttaa sitten suoraan sen lämmityskustannuksiin ihan välittömästi.
No sitten toinen, mihin sitä lämpöenergiaa menee, niin on käyttövesi. Ja tässä on nyt mä otin nyt yhden esimerkin teille, eli semmoinen on hyvä niksi, että jos se on mittaroitu, niin se alkaa automaattisesti vähän lyömään jonkunlaista kontrollia sille, että aletaan kiinnittää huomioon. Jos vesilaskussa on eriteltynä lämmin vesi ja kylmä vesi mitattuna, niin kyllä se lämpöisen veden hintalappu siinä ja sitä kautta ne kulutuslukemat, niin ne vähän rupeaa ohjaamaan, mutta sekään ei vielä ihan kauhean hyvin kerro. Tässä on pieni esimerkki teille sitten noista suihkun käytöstä. Ihan tämmöinen voisi olla arkisesti keskimääräinen perhe, missä voi olla vaikka vähän teini-ikäinenkin seassa. Niin tuossa on esimerkki, että mitä tulee, jos 15 minuuttia käydään suihkussa, se vesi virtaa about täysillä, niin kuin se saattaa teinillä helposti siinä virrata, se on kivan tuntustakin siinä. 38-asteinen vesi tuntuu vähän lämpöiseltä iholla. Ja ollaan siinä se vartti. Niin energiaa kuluu 5,2 kilowattituntia, joka sitten kaukolämpönä, tämä nyt on laskettu 77, ja Risat oli hinta sille, niin sille tulisi tuommoinen kustannus kuin €0,06, ja sitten sähköllä, jos me katsotaan näitä nykyhintoja, eli näistäkin nyt vielä siirtovero mukana, eli hyvin edullisempään hintoja, tämmöisiä ei tällä hetkellä edes saa, mutta tämä on nyt vähän vihjaamaan pidemmälle aikajänteelle. Tulisi €2,5 sen yhden suihkukerran hinnaksi. Siinä suihkusta sitten se niksi vähentää, niin olisi just se, että pikkusen pienennetään virtausta, eli nyt se suihku ei valuta enää täysiä koko aikaa, vaan vähän hiljalleen. Sitä voidaan vähän muuttaa sen suihkun virtausta sen suihkun aikana. Lyhennetään sieltä, nipistetään se 1/3 ajasta, pikkusen nipistetään lämpötilasta. Niin kuin te huomaatte, niin energiankulutus tippui aika paljon. Siellä on muuten pilkkuvirhe mulla tuolla. Täytyy korjata. Korjataan se lähetettäviin kalvoihin. Ei missään tapauksessa ei kulu. On se ihan oikein. Mä katson itse vaan väärää riviä. 2,3. Eli energiankulutus puolittuu, joka tarkoittaa, että hinnatkin puolittuu. Eikä puhuttu ihmeellisistä asioista, että ei tarvinnut käydä kylmässä suihkussa. Eikä sitä suihkua täytynyt jättää käyttämättä. Toki ne on tietysti vielä semmoisia, millä noita määriä saa vielä paremmin alas, mutta ei asumisviihtyvyydestä ei tarvitse tinkiä sen takia, että säästää, kun saa jonkunlaisen ymmärryksen, mitä niillä tempuilla on vaikutusta. Sitten se on vuoden aikana, tuossa on nyt, niin siitä alkaa tulemaan ihan hyviä säästöjä sitä kautta. Mutta hei, se mitä sitten, jos me aletaan nyt, tämä on semmoinen tämänhetkisesti aika kiinnostava aihe monille varmaan tämä sähkön kulutus, sähkön käytön vähentäminen. Ja se varmaan monia pohdituttaa ja mietityttää, että mikä sähkösopimus olisi hyvä ja apua ja kaikkea. Niin koko homma lähtee liikkeelle siitä, että ihan ensiksi tarvitsisi saada selville, että mihin ja miten sitä sähköä itsellä kuluu. Siihen on apuna sähköverkkoyhtiöiden, myyntiyhtiöiden ja Fingridin palvelut. Niiltä löytyy kaikilta, saa sen datan. Ja sen saa ihan tuntitasoisena, sitä pystyy tarkastelemaan monella eri tavalla. Ja sanoisin, että ainakin kuukausitasoisesti, että mihin aikaan vuodesta sitä sähköä kuluu enemmän tai vähemmän. Ja sen lisäksi täytyisi vielä niiden alueelta vähän tehdä tuntikohtaistakin tarkastelua. Eli mennään yhden päivän, semmoisen normaalia kuvaavan päivän kohdalle ja tarkastella siellä ihan tuntitasoisesti, että miten tämä sähkön kulutus täällä päivän aikana menee. Siinä on ero esimerkiksi, jos sattuu olemaan sähkölämmitteinen omakotitalo, niin silloin pikkuriikkisen ero, katsotaanko se tammikuulta vai heinäkuulta. Samaten voi olla ero, onko se arkipäivä vai viikonloppu. Ja sieltä löydettäviä semmoisia palasia, mä käyn näitä vähän tarkemmin läpi, niin sieltä täytyisi löytää semmoinen, että minkä verran siellä sähköä kuluu koko ajan, mikä on semmoinen peruskuorma siinä kiinteistössä. Toinen palanen, mikä on niitä huipputehopiikkejä, mitä sinne tulee energiapiikkejä. Ja näillä saa hyvät vaikutukset omaan sähkölaskuun. Se on tietysti ensimmäinen, mikä varmasti on mielessä. Mutta niin kuin tuossa aiemmin tuli esille, niin näillä kaikilla toimilla on vaikutusta siihen, että meillä tulee ensi talvena sähköverkko riittään toivottavasti paremmin, kun näihin viittitaisiin vähän kiinnittää huomioon. Ja sitten sen verkon toimintaan yleisesti. Samaten sinne sähkön hintatasolle ja sen kehitykselle. Sinne on suora vaikutus näillä toimilla. Mutta hei, tässä on tästä peruskuormasta. Nämä on ihan mun oman talon
kulutuspohjia katsottuna. Ja niin kuin huomataan, niin mulla ei ole sähkölämmitystä, lämmitän puulla. Mutta sieltä löytyy aika selkeästi, kun noita otin siis kesältä ja talvelta keskimääräiset sattumavaraiset päivät sillä tavalla, että tämä nyt oli semmoinen, missä toiminta on suht normaalia. Ja sieltä näkyy, mä oon laatikoinut tollain, sieltähän näkyy, että tolla tasolla nuo palkit liikkuu. Eli meillä on semmoinen 200-300 wattin nurkalla peruskulutus siinä talossa. Se oli aiemmin, ennen kuin mä näitä tein, niin se oli aiemmin noin 100 wattia, vähän reilun enemmän. Sitten kun mä sitä rupesin tarkastelemaan, niin sitten ruvettiin miettimään, että mitkä palaset siellä on. Mitkä laitteet siellä on koko ajan päällä, mitä ne vaikuttaa. Tähän on apuna nämä energiamittarit. Niitä saa sähkölaitoksen kautta meiltä. Me ollaan se taho, joka niitä lainailee tässä Tampereen alueella. Sähkölaitokselta niitä saa pistää tässä varausjonoa, jos semmoisia haluaa. Eli näitä ihan pistotulppalaitteiden kanssa pystyy katsoa, mitä jääkaapit kuluttaa. JNE. Ja sitten jos tarvitsisi mennä isompia juttuja mittailemaan, eli ihan mitä siellä keskuksessa on, suoraan sähkökeskukseen, sähkökaappiin lykätty kiinni tavaraa, niin niiden kanssa tarvittaisiin sähkäri kyllä sitten paikalle. Tämmöisiä energiamittareita saa, niitä voi ostaa ihan omaan käyttöön, jos haluaa jäädä seuraan tarkemmin. Ne on ihan siinä suhteessa voi olla järkevä investointi, jos haluaa jatkossakin olla tarkkana niiden kanssa. Mutta sinne keskuksen kannen alle kun mennään, niin sähkärin hommahan se on. Tuossa on nyt esimerkit siitä, että mitä tapahtuu, kun saadaan se 100 wattia alas sitä peruskuormaa. Jos on ollut tuommoinen niin kuin toi tähdellä ylemmät hinnat, niin ne on sitä niin sanottua vanhaa aikaa, kun puhuttiin näistä oikeasti sähkö oli halpaa. Että ton alle sitä ei ole saanut todennäköisesti kuluttaja-asiakkaista kukaan. Että se on siirto ja verot kädessä, niin se on 0 tai 13 senttiä, niin sen alle ei varmasti ole mennyt. Eli tässä on silloin ollut vuodessa ehkä 100 merkitys, niin ymmärrän, että se ei ole silloin kauheasti välttämättä kaikkia vielä motivoinut. No nyt kun ajatellaan, että mikä voi olla semmoinen keskimääräinen sähkön ostohinta tässä lähiaikoina, ja nytkin puhutaan edullisesta päästä, kun puhutaan, että on siirrot verot mukana ja se on 45 senttiä. Eli todellakin puhutaan edullisesta päästä vieläkin. Niin nyt sillä alkaa olemaan ihan oikeasti tämmöisellä pienellä funtsailulla, että mikä siellä roksuttaa koko ajan, voiko sille tehdä jotain. Niin sillä voi alkaa olemaan rahallinen vaikutus vuodessa ihan kohtuullinen. Eli kannattanee ehkä hieman pohtia näitä. Toinen on nämä tehohuiput, ja nämä on nyt se, mikä vaikuttaa tosi paljon siihen sähköverkon kantokykyyn, sähkön hintaan. Nämä on niitä tekijöitä. Ja näissä samalla lailla seurantaa vähän tarkastelua sieltä eri vuodenajoilta, miten ne muodostuu, ja tavanomaista toimintaa. Siihen vähän auttaa se, että vähän mietitään, että mitäs tuommoisena päivänä tässä voisi olla tehty kotona, niin se auttaa siihen. Ja tärkeää miettiä niistä se, että mitkä laitteet ne muodostaa, tämmöisiä, mistä se tulee, onko ne välttämättömiä. Se on ihan ensimmäinen asia. Onko se välttämätön tehonkulutus, mitä siellä tehdään? Vai voisiko se jättää tekemättä kokonaan? No harvemmin se on niitä. Niin sitten seuraavat tärkeät asiat pohdittavaksi, että voidaanko sitä pienentää, tehdä pienempi huipputeho sinne jollain. Onko siinä käytössä semmoisia mahdollisuuksia, voidaanko sitä siirtää ajallisesti. Tuossa on nyt selkeästi semmoisia, mitä mulla ei ole. Mä tunnistan noista heti, mä tiedän mitä tuolla on tapahtunut mulla meidän kämpässä. Ja noi on juurikin niitä tyypillisiä aikoja, mitkä tulee olemaan ensi talvena meille aika kriittisiä. Aiheutetaanko sähkö huipputehokuormaa tuossa. Mutta esimerkiksi sähkökiuas tietysti yksi oikein iso palanen. Lämminvesivaraajat, jos on sähköisellä vastuksella, niin siellä on seuraava. Sähkölämmittimet kyllä, jos ne on tämmöisiä varaavia. Sitä tarkoittaa. Yleensä ne ei näy huipputehopiikkeinä niinkään tämmöiset sähköpatterit, kyllä ne ruksuttaa siellä tasaisemmin silloin. Mutta esimerkiksi varaavat sähkölämmitykset voi tehdä huipputehopiikkejä. Sitten autojen lämmitys, esilämmitys on yksi. Tässäkin niin se, että nyt mä oon ainakin itselleni sanonut, että ensi talvena niin mun omasta autosta irtoaa sisätilan lämmitin kovilla pakkasilla. Silloin raavitaan laseja, mutta
se voi olla meille kaikille ihan hyvä ratkaisu. Ruoanvalmistus on yksi. Kodinhoidossa on paljon tämmöisiä. Ja esimerkiksi pyykinpesukoneella on ihan erilainen energiaprofiili, sähkötehoprofiili, jos sieltä muistetaan käyttää se Eko-ohjelma, millä se on katsottu energiatehokkaaksi se kone. Vai käytetäänkö siellä niitä tuntia tai lyhyempiä pikaohjelmia. Niin se lyhyissä ohjelmissa se käyttää paljon enemmän vettä, jolloin se lämmittää sitä myös paljon enemmän. Ja kas kummaa, sen tehovaikutukset on ihan erinäköisiä. Tuosta näkyy, toi oli aika viileä aamu, niin siellä meillä on justinkin puoliso lähtenyt aamulla töihin, siellä on ollut auton lämmitys päällä vähän aikaa. Ja iltapäivällä sitten on tämmöisiä lapsiperheen arkea, siellä on nimenomaan ruoanlaittoa ja pyykinpesua, mitkä tehdään yhtä aikaa. Ja kas kummaa, siellä iltapäivässä 4 jäljestä on se toinen piikki. Nämä on just niitä, mitä pystyisi ihan vaivattomasti aika monia vaikuttaa niitä, mitä niiden kanssa tehdään. Eli semmoisilla pienillä pohdinnoilla mä sanon, että nyt on hyvä vaihe katsoa sitten asiaa eteenpäin. Kiitoksia. Hei, loistavasti pysyitte aikataulussa. Me ollaan tehty aina sillä, että me ollaan sitten keskustelun ajaksi kaikki meidän asiantuntijat koottu tänne riviin, niin on sitten helppo tässä keskustella, että jos tulette tänne. Ja onko tullut YouTube-striimissä jo kysymyksiä? No on täällä siis jo yksi. Joo. Kun mä mietin, mulla olisi tässä nyt pari kysymystä, jotka mielellään esittäisin aluksi, kun nämä oli tämmöisiä vähän niin kuin teoreettisemman tason kysymyksiä. Nämä lähetettiin mulle siis eilen Instagramissa, kun mainostin tätä tapahtumaa ja siinä päivityksessäni kerroin, että mä en, vaikka mä oon korkeasti koulutettu ihminen, niin mä tunnustan, että mä en hirveän hyvin ymmärrä tätä koko niin kuin energiahimmelin toimintaa ja sitä, että miten se sähkön hinta muodostuu. Ja sitten mä sain hirveän monelta yksityisviestejä, että olipa kiva, kun sanoit ton ääneen, tunnen itseni niin tyhmäksi, kun en ymmärrä näitä termejä, vaikka olen ihan aikuinen ihminen ja olen asunut 20 vuotta omillani ja maksanut sähkölaskua. Niin mä ajattelin, että jos mä kysyisin teiltä vielä nyt kiteytyksen, tarkennuksen, kirkastuksen muutamiin termeihin, jotka pyörii koko ajan tässä keskustelussa, mutta kaikki ei tiedä, mistä on kyse. Eli mikä on kaukolämmön, erillislämmön, sähkölämmityksen ja vielä pörssisähkön ero, että jos tämän selittäisi nyt sillain oikein niin kuin kansantajuisesti. Joo, mä voin yrittää vielä vääntää rautalangasta. Mietin tuossa itsekin, että me ei ehkä onnistuttu ihan niin kuin täysin sitä vielä selittämään. No siis kaukolämpö mun mielestä tuli tässä aika hyvin. Eli se on tämmöinen paikallinen järjestelmä, jossa lämpö tuotetaan Tampereella, putkia pitkin siirretään lämmintä vettä sinne rakennuksille. Ja niin, se on keskitettyä lämmöntuotantoa. Et siinä se erillislämmitys on tämän vastakohta. Eli on se keskitetty lämmöntuotanto ja erillislämmitys tapahtuu siellä rakennuksella itsellänsä. Se käyttää jotain polttoainetta tai sähköä siihen, että siellä on oma erillinen lämmitysjärjestelmä, joka hoitaa vain sen rakennuksen lämmityksen. Mitäs ne muut termit oli? Ja sitten sähkölämmitys ja kaukolämpö, mikä on niiden ero, ja sitten vielä se pörssisähkö, että mitä se nyt oikein tarkoittaa? Joo. Eli sähkölämmitys tosiaan tarkoittaa sitä, että se sama piuha, mistä kaikki muukin sähkö tulee sinne kotiin, niin sitä sähköä käytetään suoraan joko sähköpattereissa, on kuullut jopa kattolämmityksistä, lattialämmityksissä se voi olla, ja sitten siellä on lämminvesivaraaja, jossa lämmitetään vettä sillä samalla sähköllä. Sähköllä, mä ainakin lasken itse siis maalämmön lämpöpumput muut kanssa sähkölämmitykseksi. Ne käyttää sähköä, mutta ne on huomattavasti tehokkaampia kuin tämmöinen suora sähkölämmitys, joka käyttää vaan sähköä, koska ne ottaa sit sitä lämpöä tosiaan siirtää esimerkiksi ilmasta tai maasta tämmöistä niin kuin ilmaislämpöä siihen. Ne käyttää ehkä parhaimmillaan 1/3 siitä sähköstä, mitä suora sähkölämmitys. Ja pörssisähkö, siis pörssisähkö ei ole oikeastaan niin kuin mikään olemassa, se on sähkö, no vitsi. Sähköpörssi on markkina. Se ei ole oikeastaan niin kuin se itse sähkö, vaan se on markkina. Ja siellä määräytyy siis sähkön hinta, ja meillä se on pohjoismainen markkina, mutta niin kuin tässä kuultiin, niin siihen on ruvennut vaikuttaa kasvavassa määrin keski-eurooppalainen markkina. Ja sen mä halusin vielä vääntää rautalangasta, että tosiaan sähkön hinta määräytyy niin, että kun sähköä tuotetaan, niin aina tuotetaan ensin halvoilla menetelmillä, koska se on tietysti myös tuottajan etu, että he tuottaa halvemmalla sähköä.
ja silloin saa ikään kuin parempia tuottoja siitä. Ja sitten pikkuhiljaa, kun sähkön kysyntä kasvaa, niin käynnistetään niitä kalliimpia laitoksia. Eli aina se viimeisin on niin kuin kaikkein kallein laitos. Ja nyt kun meillä on tavallaan sieltä osa tuotannosta leikattu pois, niin sen takia sieltä helpommin käynnistyy ikään kuin kalliimpia laitoksia. Toisaalta siis ei ole pelkästään leikattu pois, vaan se, että se maakaasun hinta nousi pilviin nyt yhtäkkiä. Että se on, varsinkin Euroopassa ollaan hirvittävän riippuvaisia maakaasusta. Siellähän tulee maakaasun lämmitys niin kuin muualla Euroopassa suoraan rakennuksiin tosi monessa paikassa. Että siellä on paljon enemmän niin kuin se maakaasuverkko on se, minkä varassa esimerkiksi lämmityskin on. Ja siellä ei välttämättä ole vaihtoehtoista lämmitystä siellä rakennuksessa, että meillä on niin kuin hyvä tilanne verrattuna sitten taas Eurooppaan. Olikohan tämä Haluatteko täydentää jotenkin? Joo, siis siitä pörssisähköstä voisi vielä sen verran sanoa, että siis se on kysynnän ja tarjonnan sähkön tuottajat ja sähkön kuluttajat tavallaan markkinapaikalla kohtaa, ja se hinta määräytyy aina tunneittain. Ja nythän se on menossa siihen, että jatkossa se jossain kohtaa niin rupeaa olemaan niin kuin varttitunneittain, että aina 15 minuutin pätkälle tulee aina oma hintansa. Ja niin kuin ollaan nähty ja mitä tuossa mun esityksessäkin oli, niin siellä saattaa vuorokauden aikana vaihdella. Siis mä kerran tuossa kesällä varmaan kattelin, niin se halvimman ja kalleimman saman vuorokauden niin kuin tuntien hintaero oli joku 4500 kertainen, kun siinä oli jossain hetkessä se maksoi jotain ihan sentin osia ja sitten toisessa hetkessä se olikin sen 800 € megawattitunti, niin se vaihtelu on niin kuin merkittävää. Jes, toivottavasti tämä selvensi nyt näitä termejä, jotka tuntuu, että on monille muillekin kuin vaan minulle ollut vähän hämärän peitossa. Ja sitten, mitä sieltä oli striimissä tullut kysymyksiä? No, tämä on oikeastaan ehkä enemmän kommenttia, ehkä tämä tuli tuossa jo alussa vähän niin kuin huumorilla, mutta mä kyllä tartun tähän hyvin, kun täällä on kommentti, että ajattelin ensin lopettaa energiakäytön kokonaan, mutta sitten huomasin, että eihän minulla ole siihen energiaa, niin sitten jotenkin vähän ehkä silleen tässä samaistun tähän tässä teidän puheenvuoron aikana ja varsinkin tosiaan Ramin, että tavallaan tämähän on niin kuin tosi helppoa ja motivoivaa, mutta sitten kun on työtä ja lapsia ja kodinhoitoa ja kaikkea muutakin, niin olisiko teillä jotain vinkkejä mulle ja tälle kommentoijalle, että mistä saada sitä energiaa tehdä tämä oman kodin energiasäästötoimenpiteet? No oikeastaan siihen energian saamiseen ei kai sen parempia vinkkejä ole sitä, mutta pointti on siinä se, että siinä tarvitsee lähteä liikkeelle vähän siitä oman energiakäytön, pysähtyä hetki, kun sitä alkaa vähän ajattelemaan, jättää sen pyöriin sen ajatuksen päähän, että hei, nyt me aletaan vähän miettiä, että mitenkä tätä energiaa kuluu. Jos halutaan säästää sähköä, niin sähkön säästön paras niksi ei ole se, että muista sammuttaa valot perässä. Se on yksi osatekijä, joo, joskus voi olla hyödyllinen, joskus vähän vähemmän hyödyllinen tai tarpeellinen, mutta se, että sieltä se lähtee, että sieltä lähtee selvittämään, että okei, mä haluan pienentää sähkön kulutusta, niin ensimmäisenä mietitään, että mihinkä mä sitä oikeasti kulutan. Jos sä haluat vähentää energian kulutusta, niin tarpeen on miettiä, että mihinkä sä sitä kulutat. Ja sieltä kautta sitten alkaa katsoa, että mitä siellä on semmoisia, mistä haluaa pienentää, mitä voi pienentää helposti, mikä vaatii investointeja, mikä vaatii vaivan näköä. Ja niitä on sen jälkeen mahdollista itselleen arvottaa sen mukaan järjestykseen. Pakko lisätä tähän pieni anekdootti. Tämä on tosiaan hyvin olennaista ymmärtää, että mikä on se iso kulutus ja tavallaan lähteä just siitä karsimaan. Mä oon aloittanut urani kanssa kaupungilla 10 vuotta sitten siinä, että ruvettiin perustamaan raneja ja silloin oli semmoisia hyvin kokeneita energianeuvoja, jotka oli, siis Rami on erittäin hyvä ja kokenut, mutta sanotaan, että pitkän uran tehneitä energianeuvojia, jotka on varmaan ollut jo silloin 70-luvun kriisin aikaan tavallaan niin kuin vähän kuvioissa, että se on 90-luvulla sitten perustettu se energianeuvonta. Ja he kertoi just tämmöisestä, että ihmisiä tulee kysymään, että miksi tämä mun uusi talo, että mikä tässä nyt on, että kun tämä kuluttaa niin älyttömästi sähköä. Ja se saattaa niin kuin se oma idea olla just tämä, että me sammutellaan kyllä valoja ja hän nyppii niitä niin kuin latureita irti seinästä, ettei kuluisi niin paljon. Ja sitten jossain vaiheessa keskustelua käy ilmi, että heillä on siellä uima-allas, jota lämmitetään koko ajan. Eli tämmöinen niin kuin lämmityshän on semmoinen ihan valtava kuluttaja, että ei välttämättä ole niin kuin sitä, kun ei ole tarvinnut meidän miettiä energian kulutusta, on ollut varaa kuluttaa, niin se just se, että tunnistaa ne olennaiset asiat, eikä yritä kaikesta puristaa sit niin kuin koko ajan. Ei ymmärrän oikein hyvin, että ei itsekään vapaa-ajalla jaksa.
Joo, tähän väliin voin heittää, että mä kuulin tuossa yksi päivä ratikassa, kun 2 naista pohdiskeli sitä, että kehtaako he laittaa parvekkeevalot, että tuleeko heistä nyt niitä taloyhtiön pahoja ihmisiä, joita aletaan katsoa pahalla silmällä, niin uskaltaako nyt tänä jouluna laittaa jonkun parvekevalon, ja miten sitten tämä kriittinen joulukinkun paisto monta tuntia uuni päällä? Miten selviämme tästä joulusta? Jos on sähköuuni, niin voi olla, että kannattaa hieman katsoa sitä lähempänä siellä sitten, että mitenkä siellä ne tuntihinnat kehittyy. Esimerkiksi Fingridin se tuntihintasovellus on kännykässä siihen ihan hyvä. Pystyy vähän miettimään niitä omia paljon kuluttavia toimenpiteitä, paljon sähköenergiaa tarvittavia toimenpiteitä ja miettiin, että onko tämä nyt just se aika, kun mun ihan oikeasti täytyy tämä tehdä. Niin jos silloin sillä pystyy sen siirtämään pikkusen fiksumpaan ajankohtaan, niin sehän on ihan hyvä. Mutta yleisesti katsotaan sitten, miten ne hinnat siellä asettuu ja miten se sähköverkko kantaa, sitä on vaikeampi tässä vaiheessa. Että jos me monilla muilla toimilla saadaan yhteisesti tehtyä paljon hyvää, niin ei siinä kai silloin mitään niin suurta vaaraa. Jouluvaloista sen verran, että jos ne on sieltä, sanotaan, että laatikoiden ja vaatehuoneen perältä kaivettu taas 30 vuoden jälkeen käyttöön, niin voi olla, että siellä ne vanhat hehkulamput on hieman sähkösyöppöjä. Ja ehkä voi silloin miettiä, että olisikohan nämä nyt jo sähköturvallisuudenkin puolesta aika uudistaa. Et silloin siinä ei se LED-tekniikalla enää juuri mitään kuluta se jouluvalastus siinä vaiheessa. Mä kuulin tällaisen vertauksen tuossa pari viikkoa sitten, että jos pesee kädet kuumalla vedellä, niin se vastaa suurin piirtein sitä, kun joku LED-lamppu olisi monta tuntia päällä, niin onko tässä vertauksessa perää ja voitteko te heittää muuta tämmöisiä tosi konkreettisia, jotka vähän toisi ymmärrystä ja mittasuhteita siitä, että mikä siellä kotona, no uima-allas on nyt aika ääriesimerkki, mutta semmoinen ehkä vähän vaatimattomampi peruskoti, mikä siellä syö sitä energiaa? Jos me ajatellaan esimerkkinä nyt täällä Tampereella kerrostaloasumista, yksi sähkön kulutuskohde saattaa olla kylpyhuoneen lattialämmitys, ja tietysti se on ymmärrettävää, että pääasiassa niitä ei tarkoitus ole sammutellakaan. Siinä haetaan se, että pidetään huolta, että se kylpyhuone pääsee kuivumaan. Mutta jos ei siellä ole kosteusrasitusta, eli siellä ei ole käyty suihkussa vähän aikaa, niin ei sen silloin enää ole niin kuin mitään tarvetta olla päällä. Sen tarve on olla nimenomaan sen mukavuuslattialämmityksen päällä. Ja varmasti kaikki haluaisivat, että se suihkulattia on lämmin, kun sinne menee. Sillä syyllä se olisi kiva, että se on päällä etukäteen. Ja muutama tunti sen jälkeen, kun siellä suihkussa on käyty, kyllä se sen jälkeen pitäisi alkaa sen tilojen olemaan varsin kuivat. Eli ei ole ongelmaa. Mutta sen jumppaamisen kannalta niin sanoisin, että kun sen pistää semmoiselle, että se ei tunnu kuumalta jalkaan, eikä välttämättä edes lämpöiseltä, mutta ei ainakaan kylmältä, niin sillä saadaan jo paljon. Ja pidetään se kylpyhuoneen ovi suljettuna, että sillä kylpyhuoneen mukavuuslämmityksellä ei lämmitetä sitä koko asuntoa. Siinä vaiheessa se on semmoinen yksi mahdollinen suuri kulutuskohde. Tiedän, että hehkulamppuja saattaa vielä löytyä jonkun verran. Siinä on toinen semmoinen suuri kulutuskohde, mikä on. Esimerkiksi kahvinkeitin taas, vaikka se voi olla yli 2 kilowattia sähköteholtaan, mutta sen käyttöaika on, missä se sitä käyttää sitä sähköä, niin alle 2 minuuttia, eli se on aika lyhytkestoinen. Joo, päällä pitäminen on semmoinen. Veden lämmitys on, jos se on sähkössä, niin se on merkittävä tekijä heti. Sitten oli muutama yleisökysymys, mitä oli lähetetty tuossa viime viikolla Facebookin kautta. Tämä on nyt sellainen juttu, mitä on melkein joka kerta kysytty. Eli miten paljon sähköautojen lisääntyminen ja niiden latailu lisää sähkön kulutusta? Kyllä, kai se kulutusta lisää. Kysymys on siitä, että milloin se kulutus lisääntyy. Sähköauton lataaminen ei ole samanlaista toimintaa kuin polttomoottoriauton tankkaaminen. Se ei ole sillä hetkellä välttämättä tapahtumaa toimintaa, ja varmasti näissä alkaa tulemaan enenevissä määrin näitä pörssisähköön optimoituja ratkaisuja, joissa katsotaan se, että mikä on niitä järkeviä aikoja ladata sitä autoa. Ja sillä saadaan se taas, että se ei näytä meille täällä kulutuksen puolella niin pahalta kuin muuten. Ja sitten taas jos me ajatellaan päästövaikutuksia, niin silloinhan me ladataan monesti edulliseen sähkön aikaan, niin se ladataan käytännössä päästöttömästi. Eli siinä on toinen vaikuttava tekijä. Tähän kommentoida just, että tällä latauksen hetkellä on sit se iso merkitys varsinkin tällä hetkellä, että
just semmoinen pikalaturihan hörppää valtavan tehon, jotta se saa nopeasti ladattua sen koko akun täyteen. Et jos tavallaan niin kuin tällä hetkellä on syytä ehkä nyt ainakin just tämmöisiin huipputunteihin minimoida pikalatauksen käyttöä, mutta sitten toisaalta just tämä yöllä tapahtuva sähköauton lataushan ei niin kuin ole just sen teho-ongelman suhteen kauhean paha juttu, koska yöllä sähkön käyttö on aika vähäistä muuten. Mä laskeskelin tuossa, kun mä oon tehnyt meidän päästöskenaarioita just sillä ajatuksella, että jos vaikka sähköautot lisääntyy 10% 2030 mennessä tai 30% 2030 mennessä, niin se kokonaissähkön kulutuskaan siinä ei ole mikään ihan järkyttävä määrä. Että se oli luokkaa 10-20% nykyisestä sähkön kulutuksesta, mitä se lisääntyy, vaikka se menisi niin kuin, tämä meni jo 100%. Joo, mä pistin kaikki suoritteet, mitä 2030 on laskettu, niin sähköön, niin silti se sähkön kulutus nousi luokkaa 10-20%. Et ihan älyttömästä tavallaan niin kuin sähkön kulutuksesta siinä ei puhuta, mutta sitten just näitä teho-ongelmia se voi se pikalataus varsinkin aiheuttaa. Mutta tosiaan mun näkökulmasta nämä on niin kuin ratkaistavissa olevia ongelmia, että siinä pystytään just tekemään älykkäitä ratkaisuja aika helposti. Et mä luulen, että insinöörit kyllä semmoisia ratkoo. Oliko yleisökysymys meillä? Kiitoksia paljon asiantuntijoille. Noin tämmöisenä tavallisena tallaajana, niin kuin me kaikki tietysti olemme tietyssä mielessä, niin nyt tarkistuskysymys, että nyt tässä puhutaan sähkön kulutuksesta, niin sisältääkö se nyt myös siirron ja verot, mitä tässä on puhunut kulutuksesta, kun kulutus, siirto, verot, minun käsittääkseni on 3 eri asiaa. Mutta mä nyt jotenkin hahmotan, että te olette puhunut kulutussanan sisällä näistä kaikista. Joo, kulutuksen ne tavallaan on siinä, siirto on yksi palanen sitä kulutusta, Joo. mutta siirrossa tapahtuvat häviöt on semmoinen, mitä me ei yleisesti näissä nyt sen tarkemmin analysoida, vaan se kotitaloudessa sähkölasku voi koostua 3 osasta, mutta energiaa on mennyt vain se energia määräytyy, se on sama palanen, mikä määrittelee näitä kaikkia 3. Energia kulkee ja se määrittää, minkä verran sitä maksaa energia. Siihen vaikuttaa se, että onko voimassa esimerkiksi määräaikainen sopimus, onko toistaiseksi voimassa oleva kiinteähintainen sopimus vai onko tämmöinen pörssisidonnainen sähkösopimus. Ne on niitä tekijöitä, mitkä vaikuttaa siihen pelkän energian hintaan. Sitten se sama energia, mikä sitä on kulkenut, niin sitten siitä menee siirtohinta omana palasenaan. Eli se hinta koostuu 3 palasesta, mutta energia on yksi, mikä liikkuu. Aivan. Nimittäin aina kun puhutaan tästä sähkönkulutuksesta noin keskenämme, niin ei muuta kuin ihmetellään sitä siirron hintaa, joka tuntuu olevan 2/3 siitä energiasta noin. Mutta mä en ole nyt ihan Tampereen sähkölaitoksen osalta sitä, mun mielestäni se on niin kuin kohtuullinen, mutta nyt mulla on mielessä tuolla Kurussa oleva vapaa-ajan asuminen, jossa sitten Elenia kyllä laskuttaa aikamoisesti siitä Vattenfallin tuomasta tai toteuttamasta sähköstä, niin se aina pistää kriittiseksi. Joo, siirtohinnoissa toki yksi semmoinen vaikuttava tekijä on se verkkoyhtiö, mikä siellä on, ja sillä verkkoyhtiöllä vaikuttaa se esimerkiksi paljon, kuinka paljon siellä on vielä tämmöistä niin sanottua ilmajohtoa sen verkon alueella. Sen ylläpitäminen, valvominen, kunnossapito on huomattavasti, se tuottaa kustannuksia sinne verkkoyhtiölle aika paljon. Ja jos sen osuus on suurempi, niin kyllä se silloin näkyy myöskin siellä siirtohinnassa. Toisin sanoen nyt nämä mitä sä sanoit? Joo, ilmajohto, eli nämä, mitkä on sähköjohdot tuolla pannukassa roikkumassa. Niin. Eli nyt on yleistynyt juuri nämä tämmöiset pömpelit, että maan alla. Joo, silloin kun me saadaan se maakaapeloitua, niin se auttaa tämän siirtokustannusten hallinnassa. Toki se vaatii investointeja, ja kun sitä tehdään, sitä käyttövarmuusinvestointia siihen maakaapelointiin näissä siirtoverkoissa, niin joo, jos sinne joutuu yhtiö tekemään hirvittäviä suuria investointeja, niin kyllähän se selvä on, että jostakin siihen täytyy saada myöskin niihin investointeihin sitä rahaa.
Eli se on yksi palanen siinä. Joo. No sitten olen vielä, anteeksi vien aikaa, mutta kysyn sitten Tarastajärven osuutta. Joskus on tullut käytyä ekskursiolla siellä. Ja oli niin kiva juttu, kun silloin tuli tieto, että jätteestä tehdään lämpöä ja sähköä Tampereella, niin oi että se kohensi mieltä. Mikäs se tilanne on tänä päivänä? Siis joo, Tammervoima, siellä yhdyskuntajätteestä niin tuotetaan lämpöä ja sähköä. Aivan, toisin sanoen Tammervoima on siellä Tarastajärvellä. Joo, Tammervoima on siis niin kuin Tampereen sähkölaitoksen tytäryhtiö tai yksi niistä. Me omistetaan siitä osa. Joo, eli tässä tämä kierrätysjätteiden hyväksikäyttö, niin se jotenkin lämmitti mieltä. Joo. Tuohon äskeiseen mä voisin vielä sen verran sanoa, että niin kun just tuosta siirron osuudesta siihen, tai sen niin kun hinnasta eri paikoissa, niin se on, tavallaan voi ajatella vähän niinkin, että tässä Tampereen kantakaupungin alueella verkko on tiheä, ja per käyttöpaikka ei tarvitse olla niin kuin johtoa, ja tällä nyt hyvin yksinkertaista, niin johtomäärä per käyttöpaikka on paljon pienempi kuin se on sitten jossain haja-asutusalueella Kurussa, Teiskossa, missä on sitten niin kuin harvemmassa asutusta ja niin kuin pitkät matkat, niin tavallaan sitäkin kautta voi ajatella, että se on ton tyyppisillä verkkoyhtiöillä, jotka ei ole kaupungeissa, niin niillä on sitten yleensä kalliimmat siirtomaksutkin. Aivan. No vielä sitten tämmöisen näiden paneelien käyttö, niin miten se Suomessa oikein tämmöisessä ilmastossa? No ongelmahan siinä on just se, että tammikuussa kun me tarvittaisiin lämpöä, ja jos sitä halutaan tehdä sähköllä, niin aurinko ei paista. Ja sitten kun sähköä ei pystytä tehokkaasti kausivarastoimaan. Et sehän olisikin loistavaa, jos niin kuin läpi yöttömän yön ajan me voitaisiin niin kuin tuottaa sähköä Suomessa aurinkopaneeleilla ja varastoida se sillä tavalla, että tammi-helmikuussa me sitä käytettäisiin. Mutta sehän ei ole mahdollista, tai ainakaan tehokkaasti. Ne ei ehkä oikein, niin kuin, siis jotain hyötyä toki on aurinkopaneeleista ja ehkä just tämä, että vaikka oman sähköauton lataaminen aurinkosähköllä niin voi olla hyvinkin fiksua, mutta niistä ei valitettavasti tällä hetkellä ole niin kuin talven lämmityksen auttajaksi. Mä voin kertoa tämmöisen pienen esimerkin. Meillä on siis kerrostaloasunto tuossa Teiskon torneissa, ja kun mun puoliso on tämmöinen niin kuin pellepeloton, niin hän halusi tämmöisen oman aurinkopaneeliprojektin kokeilla ja asensi sellaiset meidän parvekkeelle, ja niitä on nyt siinä säädetty ja ihmetelty loppukesästä lähtien. Ja aivan kuten Mikko sanoikin, niin siis valitettavasti ei se nyt mikään ihan valtava se teho esimerkiksi jossain kerrostaloasunnon parvekkeella ole, ja se vaikuttaa todella paljon, missä asennossa ne on, onko pienikin varjo siinä paneelin edessä, se on aika hifistelyä se asennon hakeminen, ja meillä on nyt sitten semmoinen pönttö siinä täynnä energiaa, jolla voidaan varmistaa se, että me saadaan vaikka hätätapauksessa voidaan käyttää vedenkeitintä tai läppäreitä, kännyköitä, tällaista, mutta ei sillä niin kuin esimerkiksi pesukonetta pyöritetä, tai ei ainakaan koko ohjelmaa ehkä. No, me otettiin se käyttöön siis nyt tuossa loppukesällä, että meillä ei ole talvesta nyt vielä mitään kokemusta, mutta nyt kun on ollut harmaita päiviä, niin eipä siellä kauheasti ole lukemat lisääntynyt, että aurinkoisina päivinä ihan kivasti se latautuu, mutta sitten siinä ei tarvitse tulla, kun joku varjo tai kun oli vähän aikaa vähän huonossa asennossa yksi paneeli, niin se vaikutti ihan dramaattisesti siihen, että saatiinko siitä niin kuin mitään hyötyä. Että haasteellista on se meillä vielä. Kiitoksia paljon. Joo. Mä puolestani on semmoinen vähän tulevaisuuden katsova, niin lisäisin tähän tosiaan sen, että se sähkön tehokas varastointi ei ole mahdollista vielä. Että on kyllä sitten semmoinen, että jos joku sen ratkaisee, että miten vaikka just aurinkosähköllä tuotetaan esimerkiksi synteettistä kaasua ja käytetään sitä sitten talvella taas energiantuotantoon, niin sitten ollaan kyllä tosi paljon lähempänä tämmöistä aika tehokasta uusiutuvaa energiajärjestelmää. Ja tosiaan toi, että niin kun kaupungillahan on kokemusta, kaupungillakin on jossain palvelukiinteistössä aurinkopaneeleja, nimenomaan kesällä voidaan saada hyvä tuotto. Ne pitää valitettavasti mitottaa pääosin niin kun sen rakennuksen pohjakulutuksen eli kesän kulutuksen mukaan, jotta saadaan hyötykäyttöön se sähkö.
Ja tätä lausetta sanoessani huomaan, että alkaa nyt olla vanhentunutta tietoa, koska sähkö on niin arvokasta. Mutta tosiaan talvella ne ei tuota lähes mitään, valitettavasti. Tästä päästään tosi hyvällä aasinsillalla toiseen netin kautta tulleeseen kysymykseen, eli millaisen hiilijalanjäljen aurinkoenergiatekniikka ja vihreä sähkö, eli tarkoittaa aurinkopaneeleja, tuulivoimaloita, jne., millaisen hiilijalanjäljen ne jättää? Joo, tämä on aika haastava kysymys, koska niin kun se on valtava tuotantoketju. Ainakin mä nyt muistan lukeneeni hiljattain semmoisen tutkimuksen just tästä aurinkopaneelien hiilijalanjäljestä, että niillä se ikään kuin hiilijalanjäljen takaisinmaksuaika oli luokkaa vuosi tai pari käytössä. Mutta tämä nyt riippuu ihan täysin siitä, missä ne on tuotettu. Eli sillä tuotteella tavallaan voi olla hirveän erilainen hiilijalanjälki sen mukaan, vaikka mitä energiaa sen tuottamiseen on käytetty. Ja nyt se viimeisin, mistä itsekin on hieman huolissani, on just tämä luonnonvarojen riittävyys edes tämmöiseen vihreäseen energiantuotantoon, että tavallaan se seuraava perälauta, mikä meillä tulee vastaan, ei ole enää, mä luulen, että päästölaskenta alkaa kohta vanhenemaan ja kohta ruvetaan laskemaan luonnonvaroja. Kuinka paljon meillä on luonnonvaraa käytettävissämme johonkin asiaan ja voidaanko niinku niitä kuinka pitkälle hyödyntää. Et siitä tulee sitten se perälauta, että paljonko meillä on energiaakin käytettävissämme. Mutta toisaalta nämä on myös teknisiä asioita, joita saatetaan ratkaista. Et löytää uusia materiaaleja tai jotain tämän tyyppistä. Joo, noi on semmoisia asioita, mitä voidaan totta kai laskea, mutta siinä on iso mutta. Kyse on juurikin siitä, että mikä laite ja sitten esimerkiksi sähköautolla, minkälainen on ajosuorite sillä sähköautolla. Ja mä en halua lähteä sillä, että me aletaan laskemaan keskimääräisen mukaan, koska se ei ole enää realismia. Että jos sitä halutaan laskea, niin se lasketaan tapauskohtaisesti. Tehdään tapauskohtaista laskentaa. Samaten se on aurinkosähkön kanssa. Kyse on siitä, miten se sähkö käytetään, mihin aikaan se käytetään. Saadaanko se käytettyä silloin, kun pörssisähkössä on hintapiikit sopivalla kaudella, saadaanko me silloin käytettyä sitä sähköä tai tuotettua sitä sinne verkkoon. Ne on merkittäviä tekijöitä siinä. Se oli yleisökysymys. No, en tiedä onko kysymys, mutta mun ongelmani on se, että mä en ole koskaan ollut nappikaupassa töissä. Ja tästä maakaapeloinnista tuli sen verran, että meillä on kakkoskodissa maaseudulla just ollut maakaapelointi ja nähtiin, miten sähköyhtiöt on yhtiöittänyt tämän eri pieniin palasiin, kun lähdettiin katsomaan, että mitä kautta sitten maksettiin mihinkin ja mikäkin kenellekin ja haastateltiin ja niin edelleen. Mutta lopputulos ihan asiakkaana meillä oli yllättävän kohtuullinen se loppuhinta, joka sitten on jossakin, että sanoin, että kiitollisena kyllä maksetaan sitten näitä sähkölaskujakin. Mutta kysymys on, että tämä pörssi, kun kohta kaikki on pörssissä, siis kukista alkaen on pörssissä. Kuka valvoo pörssiä ja ihmisen luontaista ahneutta ja yritysten maksimaalisia voittopyrkimyksiä? Kuka valvoo valvojaa ja onko yleensä ottaen valvojaa ja onko luotettavaa valvojaa? Suomessahan siis energiamarkkinatoimintaa valvoo Energiavirasto. Eli ihan valtiovirasto, joka katsoo, että tiettyjä sääntöjä, mitkä nyt on asetettu, niin noudatetaan. Ja sitten on tietysti EU, joka sääntelee energiamarkkinaa, valtio sääntelee energiamarkkinaa, ja kyllä se on äärimmäisen valvottu ainakin Suomessa tämä markkina mun käsittääkseni. Että sehän on niistä säännöistä nyt sitten kiinni, mitkä on säädetty. No ei, kyllä periaatteessa, mutta tunnin sisällä harvemmin tekee näin. Joo. Tulee lisäkysymyksiä tulevaisuudessa. Joo, mutta tavallaan tästä mä puhuinkin siitä, että se sääntely ei ole nyt pysynyt tämän markkinan perässä tällä hetkellä. Ja sitten on tietysti myös vähän se, että mitä oikeasti pystytään tekemään, koska tilanne on vaikea. Ei ole mitään helppoa ratkaisua. Jos se olisi, niin jokuhan olisi tullut ja sanonut, että tehdään näin ja tilanne ratkee. Että se on niin kuin ihan todellinen energian saatavuusongelma ja se, että me on totuttu käyttämään sitä niin kuin vapaasti, koska sitä on ollut rajattomasti ja halvalla fossiilista energiaa saatavilla. Mutta sanoisin, että tämä on niin kuin tämmöinen
systeeminen ongelma, missä tarvitaan sitten ratkaisuja. Joo, mä voisin ehkä sillä lailla vielä lähestyä, että siis pörssissähän siis hintahan määräytyy kysynnän ja tarjonnan mukaan. Ja ongelma on tietyllä tapaa se, että kysyntä ei jousta. Et jos me omilla valinnoillamme pystyttäisiin sitä sähkön kulutusta ohjaamaan johonkin muuhun hetkeen kuin siihen kaikkein kalleimpaan tuntiin, niin silloinhan se niin kuin hintatasokin laskisi. Että tämä niin kuin esimerkki, mitä käytin, että saman päivän sisällä saattoi olla siis 4500-kertainen noin suunnilleen, niin sehän tulee just siitä, että yöllä kun ei ole sähkölle kulutusta, niin on hirveästi vaikka tuulivoimaa ja ydinvoimaa, ja sitten kun sähköjärjestelmähän täytyy olla koko ajan tasapainossa, että siellä on kulutus ja tuotanto on niin kuin menee käsi kädessä. Että jos se lähtee niin kuin falskaamaan, niin pahimmillaanhan se on, mikä on nyt tässä skenaarioissa ollut talveakin ajatellen, ja minkä takia niitä sähkökatkoja ehkä joudutaan tekemään, on se, että jos vaikka Olkiluoto 3 tipahtaakin äkillisesti verkosta, ja se kysyntä kylmänä talvipäivänä on korkealla, niin se kaataa sitten tavallaan se kysynnän ja tarjonnan ero sen koko verkon hallitsemattomasti, mikä on katastrofi. Ja sen takia sitten joudutaan sitä niin kuin kysyntää suitsimaan niillä pakkosähkökatkoilla. Ja tietyllä tapaa tämä niin kuin sähköjärjestelmän tasapainovaade, niin se ohjaa sen just siihen, että sitten on näitä niin kuin kalliita tunteja, jolloin on tavallaan liikaa kysyntää, ja silloin mainitsit ahneuden, niin mä en itse asiassa ihan tarkkaan tiedä, että miten se menee, että sinne tehdään tarjouksia, että me myydään sähköä tällä ja tällä hinnalla niin kuin tuossa ajan hetkessä, ja ne kohtaa sitten. Että jos sitä niin kuin, kun katsoo niitä tuntikohtaisia kysynnän ja tarjonnan niin kuin leikkauspisteitä, niin sielläkin, jos sitä kysyntää pystyttäisiin leikkaamaan ihmisten valinnoilla, just vaikka sillä, että me ei kaikki niin kuin jouluyönä paisteta kinkkua, vaan joku paistaa sen päivää tai kahta aikaisemmin, niin silloin se piikki jää tulematta, ja se niin kuin tavallaan ohjaisi sitä hintaa niin kuin kysynnän joustona alaspäin. Tämä on siis niin kuin tämä sähkömarkkina ja energiajärjestelmä, siellä on hirveästi nyansseja, joita on, niin kuin mä väitän, tai sanon ihan suoraan, että mä en ymmärrä niistä puoliakaan. Mutta se on kysynnän ja tarjonnan tasapainottelua, ja siellä on säätelyä, siellä on valvontaa, mutta siellä on varmasti myös ahneutta. Täällä on vielä, sano nopeasti, koska meillä olisi näköjään tullut vielä YouTuben kautta yksi kysymys. Okei. Mä sanon tähän nopeasti yhden asian, mikä on tässä ehkä mennyt ohi. Me on puhuttu nyt paljon tietysti kuntalaisten ja asukkaiden valinnoista ja kulutustottumuksista sen takia, koska tämä on nyt sinne ohjattu tilaisuus, mutta totta kai ennen kuin me lähdetään katkomaan sähköjä tai ennen kuin Fingrid pyytää katkomaan sähköä yhtään keltään, niin siellä joustaa tosi paljon monet muut. Kaupunki joustaa, mutta kaupunkikin on oikeastaan viimeinen varoventtiili, että siellä on ensin teollisuushan kuluttaa valtavat määrät sähköä ja tosi monta muuta toimia, jotka on ensin puristanut sen kulutuksensa niin alas, kun ne kykenee, nostanut kaikki varavoimalaitokset ylös. Ja tämähän on se aivan viimeinen keino, mutta tavallaan omalla säästötoimilla voisit olla niin kuin mukana siinä toiminnassa, että pidetään sitä hommaa yllä, että tässä on kyllä helisemässä ihan joka ikinen toimija. Jes, ja sitten vielä Tiina. Täällä on vielä striimistä. Tähän olisi kyllä hyvä lopettaa, että teillä on hyvin napakat kommentit ja tärkeäseen aiheeseen, mutta täällä on kysymys vielä siis klapien käyttö pientalojen lämmityksessä Tampereen kaupunkialueella. Taloudellisesti usein kannattavaa, mutta onko suositeltavaa edes energiakriisin aikana? Miten te tähän puulämmityshommaan suhtaudutte? Olisiko sä hyvä vastaan tähän, kun sanoit, että te lämmitätte puulla? Itsehän lämmitään jo puulla. Ja siinä suhteessa niin kun, massiivisessa käytössä voi olla ihan oikeasti haaste. Jos niin kun Tampereen tiivistä pientalokantaa ajatellaan ja siellä alkaa kaikki yhtäaikaisesti käyttää paljon puita, niin kyllä varmasti tulee merkittäviä pienhiukkaspäästöjä. Ja puun polton kanssa on semmoinen asia, että se on oikeasti aikamoista taidetta. Siinä vähän täytyy funtsata, mitä tekee, jos sen halutaan tehdä puhtaasti. Jos ei sitä välitä,
niin kyllähän se palaa, kun sinne lämpöä annetaan alkuun ja se saa happea, niin kyllä se sitten palaa. Mutta jos siitä päästöistäkin sen yhteydessä viittii vähän kiinnittää ja huomioon, niin löytyy kyllä sitten opastusta siihen, että miten sitä puuta oikeasti poltetaan oikein, että saadaan siitä päästöt pienemmäksi. Niin yksi kaikkein tärkeimpiä asioita siihen on, että se puu on kuivaa, mitä poltetaan. Toinen, että se sytytetään oikein. Ja eikö tässä on myöskin tämä kysyntä ja tarjonta, että eikö tovi sitten uutisoitu, että kuiva polttopuu on loppu? Niin kun, jos aikoo ostaa klapia, niin pitää olla omat lähteet, eikä puukauppialta enää saa puuta. Jes, hei, tämä on taas mun mielestä niin ihanan keskustelun merkki, että ollaan jo yliajalla ja olisi niin hirveästi vielä mielessä, että huomaa, että tälle keskustelulle oli tarvetta ja aivan loistavia kysymyksiä. Esimerkiksi tämä siirtokysymys oli niin hyvä, kun kysyit sen, koska se osoittaa sen, että kuinka monimutkaisesta systeemistä on kyse. Ja mun mielestä on, Mikko, mahtavaa, että kun sä sanoit, että et sinäkään asiantuntijana kaikesta ole selvillä, että tässä ollaan varmaan kaikki niin kuin suurien kysymysten edessä, eikä kukaan varmaan pysty ennustamaan täydellisesti, että millainen talvi on edessä ja millainen tulevaisuus energiankäytön suhteen on edessä. Mutta sen tiedän, että millainen tulevaisuus meillä on tämän luentosarjan suhteen edessä, eli siellä näkyykin jo meidän kevään ohjelma. Pidetään tämmöinen pidempi syyskautta joulutauko ja toivon mukaan nähdään sitten teidän kanssa maaliskuussa ja ruokavalinnat ja niiden ekologisuus ja kestävyys, semmoisesta aiheesta puhutaan. Ja voitte seurata tämän luentosarjan tiedotusta ja tapahtumia Facebookissa, Kestävä Tampere-sivulla. Sitten voitte myöskin seurata tätä hiilineutraaleja tekoja hankkeen omaa sivustoa, jossa tiedotetaan, ja sitten Tampereen työväenopiston nettisivuja. Ja sitten tämä striimi, jos haluatte palata johonkin kysymykseen, katsoa vaikka uudelleen jonkun pätkän, niin nämä löytyy kaikki sieltä työväenopiston YouTube-sivuilta, ja myöskin kaikki kevään luennot striimataan, että jos et pääse paikalle, niin pääset kuitenkin sitten katsomaan joko reaaliaikaisena tai sitten jälkikäteen tallenteen. Mutta hei, oikein paljon kiitoksia teille kaikille, ja todella paljon kiitoksia meidän puhujille, ja nyt sitten vaan toivotaan parasta. Ei tässä varmaan voi muuta sanoa tulevaa talvea ajatellen. Vai onko teille joku tämmöiset lämmittävät loppusanat, johon on hyvä päättää? Niin, sähkölaitos toivoo virallinen kanta on, että olisi leuto talvi, mutta mä toivon pääseväni hiihtämään. Jos ne molemmat voi toteutua, niin se on hyvä. Jes, kiitoksia. Niin. Niin, villaa päälle, kerroksia päälle, pukekaa ihmiset enemmän. Toinen on sitten just tämä, että vähän mietitään sen sähkön kannalta, jos se kerran on kriittinen, niin mietitään vähän, että koska tehdään niitä isompia sähkönkulutustoimenpiteitä. Me ollaan esimerkiksi... Me tehtiin esimerkiksi kotona semmoinen, kun me huomattiin, että meillä siis uuni on ihan ehdottomasti yksi isoimpia sähkösyöppöjä, että ollaan sitä ruoanlaittoa mietitty. Tehdään enemmän esimerkiksi kylmiä salaatteja, käytetään mikro- tai yhtä keittolevyä, ja sitten kun se uuni lämmitetään, niin tehdään vaikka 2 ruokaa kerrallaan, että laitetaan eka pizzat tuleen, sitten jälkilämmölle vielä joku pannukakku tai joku vastaava. Tavallaan tässähän ei ole mitään uutta, kun musta tuntuu, että nämä on vähän niitä sellaisia niin kuin vanhan kansan kikkoja, miten ennen elettiin, ja tämä on nyt meille sitten jotenkin niin kuin valtavan uutta, että ai näin nyt pitää sitten säästää. Niin. Tähän voi ehkä sitten loppuun sanoa sen, että tosiaan niin näissä energian kulutushuipuissa ja säästöjutuissa näissäkään ole mitään uutta, että näistä on puhuttu jo ainakin 10 vuotta, että nyt ne vaan pakko toteuttaa vähän nopealla aikataululla. Jes, kiitoksia. Mä lähden nyt uimahalliin niin kauan, kunnes se on vielä kohtuuhintaista.